Mulla on tässä opetus. Toissa viime opetuksessa mä sanoin, mun piti lukea opetus siitä rakkaudesta, joka velvoittaa, jota me koemme Jeesusta kohtaan ja joka velvoittaa meidät tekoihin. Hän rakasti ensin meitä, me olemme siis saaneet kokea Jeesuksen rakkauden ja siksi me rakastamme häntä. Yli oman tahdon ja lihan tahdon, ja kuolemme siis niille, omalle tahdolle ja lihan tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi, omasta tahdostamme. Ja siksi me olemme valmiita tekoihin. Kun mä pohjustin sitä opetusta, siitä tuli sitten, siitä pohjustuksesta yli tunnin mittainen pohjustus, ja jäi se opetus sitten lukematta, mikä piti alun perin siihen lukea. No tänään mun piti sitten myös lukea se sama opetus tästä, jonka mä äsken sanoin. Pohjustus on semmoinen, toinen Timoteuksen kirje 2. Sen löydätte YouTubesta. Ja tänään mun piti taas lukea se opetus, joka piti tulla sen pohjustuksen perään. Mutta kun tilanne on nyt sellainen, että kun se opetus, joka mun pitäisi nyt lukea ja viime opetukseen piti lukea, niin perustuu tähän ilmoitukseen tietysti. Ja kun mä jaan sen Timoteuksen kirjeen videon Facebookiin mun ja vaimoni Pirtan seinällä ja uskovien ryhmiin, niin mä pohjustin ja tiivistin sen sanoman saatesanoihin ja perustelin sen sitten Raamatulla eri tavalla kuin siinä opetuksessa. Siitä tuli opetus. Ja näin on käynyt sitten yhdessä toisessakin, kun mä tiivistän sitä sanomaa, niin se tulee kerrotuksi saatesanoihin eri tavalla kuin siinä itse opetuksessa. Ja näistä tulee sitten erillisiä opetuksia. Ja koska ne perustuu kaikki tähän samaan ilmoitukseen, niin ne on itse asiassa yhtä ja samaa opetusta, joita on vaan perusteltu eri tavalla. Ja nyt mulla on tässä tilanne, joka on, että mä luenkin nyt nämä tiivistykset tähän. Ja en ole varma, pystynkö mä vieläkään menemään siihen opetukseen, joka mun jo piti lukea toissapäivänä, eli edellisessä opetuksessa. Joo, mulla on tuolla kahvivesi kiehumassa, mä käyn sammuttamassa sen. Mulla on täällä meidän Elli, teini, lukee tuolla, tai tekee koulutehtäviä koronan takia etäopetuksessa, niin kuin kaikki täällä Espoossa ja Helsingissä. Tähän alkuun mä luen 2018, 7. huhtikuuta 2018 Facebookiin kirjoittamani tekstin, jossa mä kerron, kun mä asuin kodittomana, narkomaanina, taparikollisena Tukholman vanhassa kaupungissa ja minkälaista se elämä oli. Mä oon aina ollut uskovainen. Mun äiti piti pyhäkouluun, kun mä olin pikkupoika. Meidän perheen luona mun perheeseen kuului isi, äiti, isoveli, minä ja pikkusisko. Mutta myös äidin äiti, joka myös oli uskovainen. Eli meidän perheessä puhuttiin Jeesuksesta. Ja myös opetettiin siitä, mutta sitten se on unohtunut siellä mun vanhemmilla. Mutta mun mummi kuoli, kun mä olin pikkupoika ja kuoli uskossa. Ja mä uskon, että myös mun vanhemmat on kutsuttuja ja he kyllä myöntävät jo sydämessään, että kyllä tässä nyt joku täytyy olla. Jo pelkästään sen takia, että minussa on tapahtunut niin iso muutos, kun mä pääsin huumeista eroon ihmeen kautta, jonka mä sain kokea. Mun vanhemmat ja mun sisko ja veli on pakko tullut puhutelluksi, että okei, toi mies on muuttunut niin paljon, että tässä uskossa täytyy olla jotain perää ja niiden sydämeen on vaikutettu. Minä siis olen rukoillut koko elämäni. 11-vuotiaana aloitin käyttää alkoholia ja 12-vuotiaana huumeita. Ja mä jäin sille tielle. Tässä, kun mä jaoin tämän Facebookiin, niin siinä oli kaksi kuvaa.
Toinen kuva oli, kun mä oon Ruotsissa mun kaverini kanssa joskus 90-luvulla, eli noin 20, hieman yli, tai ehkä hieman alle. Vuotiaana siis. Ja mä istun siinä yhdellä penkillä mun kaverin kanssa, ja sit siinä on joku tukholmalainen, suomenkielinen ihminen meidän penkillä. Mä oon sotanut näiden kavereiden kasvot, mutta omat kasvot on siinä. Mä oon sotanut ne siksi, koska mä kerron tässä kirjoituksessa jotain, johon kukaan mun kavereista ei halua olla osallinen. Ja toinen kuva oli sellainen, missä nyt 3-vuotias Lahja on 3-kuukautinen, ja mä leikin sen kanssa. Ja sitten mä kerron siinä, että kontrasti on kova tähän entiseen elämään, jossa mä olin koditon, taparikollinen, narkomaani, tähän nykyiseen elämään, jossa mä olen lujassa uskossa ja teen parannusta, ja mulla on perhe. Valtava, jotain on välissä tapahtunut, mutta mitä? Ja mä kerron, ja tämä muutos siis vaikuttaa mun vanhempiin, mun ja mun sisaruksiin. Ei voi olla vaikuttamatta. Niitä on pakko myöntää totuus, kun ne näkee. Aikaisemmin mä olin mies, jonka poskissa kasvoista paistoi luut. Olin niin laiha. Luut näky. Silmät oli isot, koska mä olin narkomaani. Hiukset oli pitkät, sillä ei ole merkitystä niillä hiusten pituudella, vaan sillä elämäntavalla, mitä mä elin. Ja se muuttu. Tämä mies on kuollut ja uusi on sijalle tullut. Ja nyt mä kerron ensin tähän opetuksen alkuun, minkälaista se mun elämä siellä Ruotsissa oli. Me lähdettiin Ruotsiin, koska se tuntui hyvältä idealta. Lähdetään käymään katsoa siellä, mennään sinne vetää kamaa. Mikäs siinä? Mikäpä meitä estää? Päästäänhän me sieltä takaisin. Se oli vähällä, että sille reissulle jäätiin. Ja nyt mä luen sen kirjoituksen. Jossain päin Tukholmaa joskus 90-luvulla, ja tässä on siis ne 2 valokuvaa, jonka kontrasti on hirveän iso, ja välissä on tapahtunut jokin muutos. Jossain päin Tukholmaa joskus 90-luvulla. Ruotsissa asuimme Tukholman vanhan kaupungin erään talon kellarissa. Meitä lähti sinne Suomesta 3 miestä ja 1 nainen. Tukholmassa tutustuttiin erääseen suomalaiseen narkomaaniin, joka kutsui meidät kotiinsa asumaan. Tämä koti oli tämä kellari. Tukholmassa tutustuttiin. Kellarissa juoksi rottia, eikä siellä voinut peseytyä, mutta talon rappukäytävässä oli sentään vessa. Talon asukkaat tiesivät meidän oleskelevan kellarissa, mutta eivät välittäneet. Päinvastoin asukkaat kiikuttivat porukkamme naiselle ruokaa ja me jaoimme ruuat keskenämme. Kellarissa vietimme vain joitain öitä ja se oli lähinnä piilopaikkamme, josta halusimme olla hetken rauhassa yhteiskunnalta. Oltiin narkomaaneja ja meidän narkomaanin elämä myös näkyi meidän ulkopuolelle ja me käyttäydyttiin kuin narkomaanit ja yhteiskunta näki meidän elämäntavan ja ei ihan hyväksy. Kukaan ei hyväksy sitä, minkälaista elämää narkomaanit elää. Ja siksi piti välillä piiloutua johonkin. Mennä vähäksi aikaa olemaan keskenään ja lähteä sitten taas ulos. Ja nyt mä kerron, minkälaista se elämä siellä, mutta myös täällä Suomessa ja joka paikassa, missä mä liikuin ja missä narkomaanit liikkuu, mitä se on. Ruotsissa elämämme oli narkomaanin elämää ja me ryöstimme ihmisiä, kellareita, varastimme kaupoista ja myimme pimeää viinaa. Tämä pimeä viina oli aina tullut meille joko varkauksien kautta tai sitten ryöstöjen kautta. Kun Ruotsiin tuli ihmisiä laivoilta, niin mä kohta kerron, kuinka me niitä ryöstettiin. Tuntemattomassa, ja niiltä me saatiin viinaa sitten myyntiin ja vaihdettiin niitä huumeeksi. Tuntemattomassa kaupungissa elämä oli aina veitsen terällä. Tukholman oli suomalaiset jengit jakaneet osiin keskenään, eikä näihin osiin ollut muilla suomalaisilla jengeillä mitään asiaa. Meidän pieni porukkamme laskettiin jengiksi. Meitä oli siis 5. 4+1 nainen. 4 miestä ja 1 nainen. Ja me oltiin siellä sellaisen irtonainen porukka, jolla ei ollut siinä Tukholman kaupungissa, jossa toki on ruotsalaiset jengit ihan erikseen, mutta suomalaiset jengit oli jakanut sen Tukholman sitten keskenään
Ja sitten tänne tuli sellainen viiden ihmisen porukka, joka seilasi siellä kuin joku irtolainen. Ja sillä ei ollut mitään kiinnekohtaa ja mihinkään kaupungin osaan et saanut mennä tekemään rikoksia, koska sä et kuulunut siihen jengiin, siihen suomalaiseen jengiin, joka siellä vaikutti. Me oltiin siis irtolaisia ja vailla lain suojaa. Meille sai tehdä mitä vaan. Olimme siis vaarassa aina joutua hankaluuksiin. Huumeita oli kuitenkin saatava, eikä niitä saanut kuin rikoksilla, joten meidän oli mentävä henkemmekin uhalla vieraan jengin alueelle ja tehtävä siellä rikoksia. Tästä jengit eivät pitäneet ja jouduimme ajoittain tappeluihin, joissa oli puukotkin mukana. Kukaan ei onneksi koskaan kuollut. Ei meidän porukasta, mutta me ei aiheutettu kenellekään hengen menetyksiä. Kaupoista varastimme lätkäkasseihin ruokaa, lähinnä lihaa ja kalaa. Meillä oli vakio poka, joka osti meiltä aina kaikki ruuat puoleen hintaan. Tämä raha oli helppoa rahaa ja kiinni jäämisen riski oli minimi. Kellarimurrot olivat sitten asia erikseen. Kellarimurroissa kuuluu aina meteliä ja kun niitä tehtaillaan vain öisin, kuuluu meteli helposti ympäri taloa ja asukkaat kiinnostuvat. Kellareissa on siis aina suuri kiinni jäämisen pelko ja paine on kova. Kerran olin kellarin ovella vahdissa ja olin varma, että me jäädään kiinni. En halunnut kuitenkaan ruotsalaiseen vankilaan ja koska olin rikollinen narkomaani, minä ajattelin kuin rikollinen narkomaani ja olin valmis lyömään puukolla mahdollista tyhmän rohkeaa metelistä kiinnostunutta asukasta. Onneksemme ketään ei tullut. Jos sinne siis olisi joku tullut, minä näin rikollisena narkomaanina, vieraassa kaupungissa, vieraassa maassa, ainoaksi keinoksi päästä tästä tilanteesta eroon sillä, mä tuikkaan sen ihmisen hengiltä. Ei ole silminnäkijöitä enää ja me päästään vaikka maasta pois. Henkirikoksen jälkeen maasta tämä tulee poistua. Sen jälkeen alkaa jo maa polttaa sen verran jalkojen alta, että on parempi lähteä pois. Ja näin mä ajattelin ja tähän mä olin valmis. Kellarista saamamme saalis myyntiin Slussenin lähellä olevassa vähäosaisten kahvilassa. Sanoimme paikkaus purkuluolaksi. Siellä oli paljon suomalaisia laitapuolen kulkijoita ja siellä sai yhdellä kruunulla lämpimän puuron, leipää, mehua ja maitoa. Siellä oli myös mahdollisuus pestä vaatteensa ja laittaa silmänsä hetkeksi kiinni oikeassa sängyssä ja käydä suihkussa. Ulos oli kuitenkin lähdettävä ennen kello 16, kun paikka meni kiinni. Saattoi olla myös kello 15. Meidät tunnettiin luolassa ja meiltä tiedettiin saavan hyvää tavaraa halvalla ja siihen ei tarvittaisi rahaa lainkaan, vaan vaihdoimme varastavamme tavarat suoraan huumeisiin. Luolassa saimme aina kaiken vaihdotuksi. Ihmisten ryöstämisessä oli vielä suurempi riski jäädä kiinni, mutta keksimme ovelan juonen. Porukan nainen oli kaunis ja puolensa vetävä. Käytimme naista houkutuslintuna. Nainen esiintyi valitsemallemme kohteelle, aina mies, halukkaana seksikumppanina ja houkutteli pahaa aavistamattoman miehen pois ihmisten katseilta. Piilossa katseilta tulimme me miehet joukolla esiin ja pakotimme antamaan lompakon, kellon ja koko omaisuuden meille, eikä meidän koskaan tarvinnut käyttää väkivaltaa, sillä uhrimme pelkäsivät niin paljon. Meitä tuli siis siihen 4 miestä, pistettiin se nainen vähän syrjään ja sanottiin, katsottiin miestä silmiin, meidän uhria silmiin. Ja vaikkei me osattu ruotsia, niin me puhuttiin suomea ja se kyllä ymmärsi, mitä me tarkoitettiin. Mitään kielimuuria ei välillämme ollut. Se tiesi tasan tarkkaan, mitä me halutaan. Ja me saatiin se. Sieltä tuli. Tuossa on kello. Silloin ei ollut kännyköitä. Tuossa on lompakko. Ei ole muuta. Ja sitten käytiin taskut läpi. Ja päästettiin mies vahingoittumattomana pois. Kaikki voitti. Se sai pitää terveytensä ja me saatiin sen rahat. Reilu peli. Jos ajatellaan tätä tilannetta niin, miten me se tilanne nähtiin. Se olisi voinut myös pistää hanttiin ja me oltaisiin paukutettu sitä turpaa niin pahasti, että me oltaisiin saatu ne rahat.
Me oltiin siellä, missä kukaan ei nähnyt, kukaan ei kuule. Se oli menossa sinne harrastamaan seksiä vieraan naisen kanssa. Ja silloin se oli itse mennyt piiloon ihmisten katselta ja ihmisten korvilta. Ja meillä oli siellä kaikki vapaus tehdä sille, mitä me ikinä halutaan. Se siis antoi vapaasta, omasta vapaasta tahdostamme omaisuuden meille, mutta sai pitää terveytensä. Me saatiin sen rahat ja lähdettiin juhlimaan. Tämä elämä söi kuitenkin psyykettä ja jatkuva, viikkojakin kestävä yhtämittainen valvominen kävi kunnon päälle. Viikkoja kestävä valvominen ei tarkoita montaa viikkoa yksillä silmillä, eli täysin unetta elämistä, vaan sitä, että välissä sitä nukahti johonkin penkkiin ja nukui pari tuntia ja taas mentiin. Ne nukkui pari tuntia ja taas mentiin. Kun käyttää amfetamiinia, niin amfetamiini pitää ihmisen valveilla. Jaksaa tehdä vaikka kuinka paljon. Suomen ja muidenkin maiden sotilaat sodissa käyttivät sitä ja ne jakso. Mutta se alkaa myös vaikuttaa psyykkeeseen ja alkaa näkemään, rintamalla nähtiin vihollisia, joita ei ollut paikalla ja ammuttiin vaan sinne. Varjoja ammuttiin, joita todellisuudessa ne näki omiaan siellä. Ja tällaista se elämä alkaa olemaan, kun riittävän kauan kemikaaleilla valvoo, niin alkaa tulemaan elämään todellisuuteen sellainen sekoittunut rinnakkaistodellisuus. Ja nämä harhat ja todellisuus yhdistyy ja enää tiedetä, mikä on totta ja mikä on harhaa. Ja tämä oli siis sitä tilannetta, missä me elettiin ja mitä narkomaanit elää koko ajan. Toiset enemmän, toiset vähemmän. Minulle hiipi koti-ikävä puseroon ja ajan kuluessa sain sen sanottua ystävillenikin ääneen. Tämän sanominen ei ollut helppoa, koska mä olin niin kovaa kundia, ettei mulle koti-ikävä ollut edes sallittu tunne ja siksi sen ääneen sanominen oli vaikeaa. Mulla oli maski päällä. Se tako, joka eli vanhassa elämässä narkomaanina, oli kova kundi. Mulle ei vittuilla. Ja minähän en heikkouttani näytä. Koti-ikävä oli merkki heikkoudesta. Koti-ikävä oli merkki siitä, että katuelämä ei olekaan mua varten. Ja paskat, onhan se mua varten. Joten minähän en sano, että mulla on koti-ikävä. Näin saatana syötti ajatuksia ja pyrki saamaan mut tekemään hänen tahtonsa. Saatana oli minun herrani, ja tämä kirjoitus sen todistaa. Vaikka mä rukoilin. Minä en tahtonutkaan luopua narkomaniasta, enkä siitä, mitä se sisällään pitää. Kaikki rikokset, valheet, väkivalta, irtosuhteet. Se pitää sen kaiken saastan sisällään. Ja siitä mä en halunnut luopua. Ja siksi mä tein niitä kaikkia omasta vapaasta tahdostani. Vaikka rukoilin. Mutta sitten, kun me oltiin siellä Tukholmassa, niin yhtä aikaa, kun mun koti-ikäväni kasvoi, jota mä en uskaltanut sanoa mun kavereille, koska mä olisin ollut heikko heidän silmissään, niin yhtä aikaa sen koti-ikävän kanssa, meillä alkoi olla Tukholmassa jo aika ahdasta. Me oltiin oltu siellä jonkin aikaa ja me oltiin tehty rikoksia ja poliisit oli alkanut jo kiinnittää meihin huomiota. Ne jengit ties meistä. Me ei oltu onneksi velkaa, koska me osattiin hoitaa näitä asioita niin, että me ei oteta velkaa, vaan me vaihdetaan ne varastetut tavarat ja niillä huumeilla tullaan toimeen. Mutta silti meillä alkoi olemaan jo aika ahdasta siellä Tukholmassa. Ja Tukholman kadut alkoi polttaa meidän alla. Tämä oli se tilanne, kun mun koti-ikäväni oli jo kasvanut niin suureksi, että mä meinasin jo sanoa ääneen. Ja tässä tilanteessa me alettiin suunnittelemaan maanvaihtoa. Ja tarkoitus oli lähteä Tanskaan. Yhtä aikaa mun koti-ikäväni kanssa me oltiin kuitenkin suunnitelleet jo maanvaihtoa. Tukholman kadut alkoivat polttaa alla, eikä me tunnettu olevamme enää turvassa oikein missään. Suunnittelimme Tanskaa. Minulla oli kuitenkin Tanskasta paha aavistus. Olin varma, että jos sille reissulle lähden, en siitä enää hengissä selviä,
ja minun oli rohkaistava mieleni ja sanottavani haluavani Suomeen. Olin ainoa, joka Suomeen halusi. Kuitenkin porukkamme nainen oli silloinen naisystäväni, ja hän sanoi lähtevänsä minun mukaan, jos minä lähden. Nyt kaksi muutakin ystävääni olivat valmiit Suomeen lähtöön. Tanskaan lähtö oli tämän uuden ystävämme idea, jonka luona vanhassa kaupungissa asuimme, ja hänellä oli Suomessa etsintäkuulutus päällä, eikä hän voinut Suomeen lähteä. Aikamoinen pattitilanne. Yksi haluu Suomeen, kaikki muut haluu Tanskaan, ja yksi ei voi Suomeen tulla, koska hän joutuu vankilaan. Ja tämä, joka ei joutuu vankilaan, haluaa nimenomaan viedä meidät Tanskaan. Mutta kun mä halusin Suomeen, myös mun silloinen naisystäväkin halusi Suomeen, ja siksi nämä kaksi mun kaveriakin halusi Suomeen. Eli loppujen lopuksi tässä tilanteessa oli kaksi tahtoa vastakkain, ja nämä mun vaimo ja mun kaksi kaveria olivat vaan siinä välissä. Oli tahto lähteä Suomeen, ja jos mä lähden, mun vaimoni lähtee, ei kun naisystäväni lähtee, ja sitten lähtee ne kaksi kaveria, tämä yksi jää sinne. Mutta ne halus lähteä tämän mukaan, joka ei voinut Suomeen lähteä. Mitä me tehdään? Yksi haluu Tanskaa, ja sinne on kaikki muut lähdössä. Yksi haluu Suomeen, mutta sinnekin on kaikki muut lähdössä. Tämä tilanne pitää ratkaista jotenkin. Meillä oli siis pattitilanne ja päätimme ratkaista tilanteen vetämällä pitkää tikkua. Tämä on mun mielestä aika reilu ratkaisu. Mä kerroin sen just nyt. Koska kaikki muut halusivat Tanskaan, paitsi minä, laitettiin pitkiä tikkuja yhtä monta kuin oli Tanskaan lähtiöitä, eli 4. Tikkuja oli siis yhteensä 5 ja vain yksi niistä tarkoitti Suomea. Sovimme, että tikku määräsi maan, johon lähtisimme, ja sinne lähtisivät kaikki. Kaikki muut halusi Tanskaan, paitsi minä, mutta kaikki oli lähdössä Suomeen, jos minä lähtisin. Epäreilu tilanne. Tehdään siitä reilu. Kaikki muut haluaa Tanskaan, paitsi minä. Vedetään siis tikkua. Koska meitä Tanskaan lähtiöitä on 4, pistetään siihen 4 pitkää tikkua ja vain yksi lyhyt. Joten ne kaikki on tässä kädessä ja kaikki näyttää samalta. Sä saattako itse vetää. Nyt me päätetään, mihin me kaikki lähdetään. Reilu peli. Demokraattinen peli oikeastaan. Ja tässä tilanteessa Tanska näytti hyvin varmalta päämäärältä. Ja mä olin varma, että siellä ei tule hyvin käymään, että mä jään sinne reissulle. Mä en tuu sieltä elävänä enää Suomeen. Mä kuolen sinne. Mun annettiin valita tikku. Kaikki tikut näyttivät samanlaisilta ja yhtä pitkiltä. Tanska näytti varmalta osoitteeltamme. Valitsin tikun ja kaikkien yllätykseksi valitsin Suomen. Lähdimme siis Suomeen. Suomen tullissa uusi ystävämme jäi heti kiinni ja hänet kiikutettiin Kakolan vankilaan, enkä hänestä sen koommin ole kuullut. Naisystäväni joutui tullin syyniin ja hänet vietiin tullin lääkäriin, jossa hänet tutkittiin perinpohjin. Perinpohjin tarkoittaa siis mennään ruumiin sisälle. Kropan sisälle tutkitaan, mitä siellä on piilossa. Yksi ystävistäni lähti Katajanokan vankilaan suoraan tullista, ja vain minä ja eräs toinen pääsimme vapaina miehinä tullista ulos. Jälkikäteen olen miettinyt sitä hetkeä, kun tikun valitsin, ja olen varma, että tikun valitsi puolestani Jeesus. Muistakaa nyt, mä oon koko pikkupojasta asti rukoillut, mutta en tahtonut seurata Kristuksen tahtoa, vaan tahdoin vain narkata ja tehdä kaikenlaista, mitä se narkkaaminen vaatii. Mutta silti rukoilin. Olin matkalla siis kadotukseen, rukoilevana ihmisenä. Jokainen myöntää sen, että tuskin narkomaani, joka varastelee eläkseen, valehtelee, pääsee valheella vankilasta pois ja sinunkin taskusta olisin voinut lompakon viedä, jos siihen olisi ollut tilaisuus. Niin tällainen ihminen, vaikka se rukoilee, niin tuskin on matkalla pelastukseen. Vaan pitää uudesti syntyä, eli elämän pitää muuttua. Ja nämä kaksi valokuvaa kertoi siitä suuresta kontrastista. Jotain tapahtui tämän hetken ja nykyisen elämän välissä.
Jälkikäteen olen miettinyt sitä hetkeä, kun tikun valitsin, ja olen varma, että tikun valitsi puolestani Jeesus. Jeesuksella oli varalleni muuta kuin kuolema Tanskan kaduilla, ja tämä tikku muutti meidän kaikkien tulevaisuuden. Yksi joutui kakolaan ainakin 10 vuodeksi, yksi joutui nokalle, en muista kuinka kauan siellä oli. Ja joka tapauksessa se, että me ei lähdetty Tanskaan, muutti jo paljon meidän tulevaisuutta, vaan me tultiin Suomeen. Kotimaahan, jossa meillä oli jonkinnäköinen turva, oltiin me sitten Lapissa tai Helsingissä. Ruotsissa tätä turvaa ei ollut. Me oltiin täysin ulkopuolisia. Kokonaan. Kontrasti on valtava nykyelämääni verrattuna. Voin siis sanoa käyneeni muutoksen, johon yksin pyhä henki pystyy. Käyneeni läpi muutoksen, johon yksin pyhä henki pystyy. Entiselle elämälleni tuli vain stoppi ja sain kokea ihmeen, jossa minulta otettiin vierotusoireet kerralla pois ja tahto vetää kamaa. Samalla jäi koko entinen elämäntapani taakse, johon pakko vetää huumeita minut pakotti. Kiitos Jeesus, rakastan sinua. Tähän tämä on vasta alussa tämä video, niin mä haluan kuitenkin kertoa yhden tilanteen, minkälainen se narkomaanin moraali on. Narkomaanin moraali on hänen oman moraalinsa, ja narkomaanin moraali on valtion lakeja vastaan. Eli silloin ei vaelleta täällä, eikä edes valtion laissa, vaan omassa moraalissa, ja narkomaanimaailmassa on myös kirjoittamattomia lakeja. Ei saa vasikoida, ei saa olla rotta. Vasikointi tarkoittaa poliisille lavertelemista, eikä saa kavereiltaan varastaa. Ja että vasikat ja rotat pitää myös vähintäänkin pahoinpidellä. Pedofiilia ja kaikki on myös tietysti kielletty. Et siellä on jonkinlainen näköinen moraali. Mutta ikävä kyllä, kaikki narkomaanit oman moraalinsa mukaan rikkoo myös näitä. Jollekin narkomaanille pedofiilia ei ole ongelma. Hän tekee sitä, jos ei kukaan saa tietää. Jollekin narkomaanille rottailu, eli kaverilta varastaminen, ei ole ongelma. Hän tekee sitä, jos siitä ei jää kiinni. Jollekin narkomaanille ei poliisille laverteleminen ole ongelma, ja sitä tehdään, jos siitä ei jää kiinni. Kaverin vaimoa tai miestä sen kanssa voi hyvin peuhata, kunhan ne ei jää kiinni. Ja jos jääkin, niin kaikesta näistä voi päästä valheilla eroon. En ole tehnyt. Nyt poliisi valehtelee, nyt joku muu valehtelee, mutta minä olen rehellinen. Ja sitten ne ihmiset, jotka kuuntelee tätä ihmistä, päättävät itse, uskovatko vai ei. Totuuksia on aina kaksi. On oikea totuus ja on valheellinen totuus. Ja narkomaanimaailmassa oikea totuuskin perustuu valheeseen. Koska siellä ei kukaan puhu keskenään totta. Jos joku on tehnyt väärin, niin se aina valheella korjataan totuuden mukaiseksi. Eli valhe muuttaa totuuden. Valhe on niin vahva ja vain aito ja oikea totuus, eli se, mitä todellisuudessa on tapahtunut, voittaa valheen. Mutta siihen ei narkomaani pysty, koska siellä ollaan vaarassa koko ajan menettää terveys ja henki. Jos sanotaan, että joo, kyllä mä sulta muuten noin se 200 sulta vedin. Otin, kun sä olit tippuneena tuossa sohvalla, niin otin sen 200. Joo, otin, kyllä mä näin tein. Tulee turpaa ja pahasti, saattaa tulla puukostakin. Joo, no oli tilanne, jossa meitä oli muistaakseni 4 ihmistä. Ja meiltä oli rahat loppu, tai itse asiassa huumeet loppu. Ja meidän piti saada jostain huumeita. Ja huumeita ei saa ilman rahaa. Eli jostain piti saada rahaa, jotta me saadaan huumeita. Mulla oli yksi kaveri, joka oli nainen. Ja sen vanhemmat, se kaveri aina sanoi mulle, että tako mun vanhemmat sitten tykkää sut, että ne luottaa sun. Ja mä ajattelin, että aiku kivaa. Niin tää nainen sanoi, että hei, mä keksin, miten me saadaan rahaa. Mennään mun isän ja äidin luo. Ja mä sanon niille, että me tarvitaan nyt 500 euroa, koska mä oon jäänyt velkaa vaarallisille ihmisille sen verran rahaa. Ja mut vähintäänkin hakataan sairaalakuntoon ja saatetaan jopa tappaa.
tämän vissata sen takia. Ja sen vanhemmat tietysti haluaa ajatella oman lapsensa parasta. Ja 500 lapsen terveyden säästämiseksi, ehkä jopa hengen, on pikkuinen raha. Tämä 500 ratkaisisi meidän huumeongelman siksi päiväksi, ehkä jopa seuraavaksi. Ja riippuen siitä, osaammeko me pistää sen poikimaan, niin saattaa ratkaista paljon pidemmäksikin aikaa. Eli osaammeko me ostaa jostain hyvää huumetta ja jatkaa sitä, käyttää itse sitä hyvää huumetta ja myydä sitten sitä jatkettua. Eli pistetään sinne jotain muuta ainetta siihen huumeeseen ja otetaan huumetta 0,5 grammaa pois ja pistetään 0,5 grammaa tilalle ja myydään se gramman. Näin meillä on 0,5 grammaa omassa käytössä hyvää huumetta, mutta saadaan grammasta rahaa itsellemme. Et jos me näin osataan se tehdä, niin se 500 markkaa ratkaisee meidän huumeongelmaa jo vähän pidemmäksi aikaa. Ja sitten, no joo, voidaan me näin tehdä. Yhteisestä päätöksestä lähdettiin sinne sen vanhempien luo. Tämä nainen soittaa ovikello ja se näiti tulee avaamaan. Se seisoo siinä ovella se mun kaveri ja me ollaan vähän siellä kauempana. Se näiti käy meidät kaikki läpi siinä ja moikkaa meille ja me moikataan sitä. Sitten tämä nainen kertoo äidilleen tilanteen, että mä oon nyt sellaisessa tilanteessa, että mut hakataan sairaalakuntoon tai mä saatan menettää henkeni, jos emme saa nyt 500 markkaa. Ja äiti kuuntelee sen tytärtä ja katsoo meitä ja onks tää nyt totta? Sitten sen tytär sanoo, kysy vaikka takolta. Silloin mä tajusin, että mitä hittoa, onko mä täällä sitä varten, että mä vahvistan tuon mun kaverin puheet, jotka on siis ihan silkkaa valhetta, oikeiksi. Näille ihmisille, jotka luottaa muuhun. Tässä tilanteessa alkoi minussa, joka siis uskoin Jeesukseen, nostamaan kapinan henki sitä Herraa vastaan, jonka alaisuudessa mä toimin. Saatana sano mulle, että sinä et pysty, sinä et sano, sinä et missään nimessä sano, että toi sun kaveris, toi nainen valehtelee äidilleen. Vaan vahvistat hänen sanansa. Noi vanhemmat luottaa suhun. Nyt on kiinni sinusta, sanotko sä näin. Jos sä sanot, että joo, tää on totta, ja sanot vielä jonkun vakuuttavan valheen siihen, niin te saatte sen 500 ja huumeet on teille ja rahat. Mutta kapinan henki saatana vastaan. Eli minun silloista Herraa vastaan, nosti päätään. Mä ajattelin, että mä voin näin tehdä. Jos mä sanon, valehtelen nyt on mun naiskaverin puolesta sen äidille, että totta, toi saattaa menettää nyt henkensä ja vähintäänkin hakata sairaalakuntoon, niin noitten sen mun kaverin vanhempien sydämeen jää suuri pelko ja kauhu oman tyttärensä puolesta. Tämä jää viimeiseksi kerraksi. Että näin tulee vasta tulevaisuudessakin käymään. Meidän tytär elää siellä velaksi ja se saattaa koska tahansa kuolla. Ja kun tämä ajatus mulle annettiin, niin mä tein jotain, joka on narkomaanille vierasta ja vasten hänen omaa moraaliaan. Se raha olisi ratkaissut meidän huumeongelmat. Ja nämä kaverit, kaikki ne mun kaverit, jotka oli paikalla, odotti, että minä myös vahvistan tämän mun kaverin sanat, joilla se valehteli äidille. Mä uskon, että mussa vaikutti, vaikka mä olin kadotukseen matkalla, mussa vaikutti Jeesus. Niin kuin jokaisessa ihmisessä, välittämättä siitä, ootko sä uskossa vai ei, sinulle puhuu myös Jeesus ja pyrkii saamaan sut tekemään niitä oikeita, hänen tekojaan. Oikeita tekoja, oikeita valintoja, pysymään totuudessa. Tekemään sitä, mikä oikein on ja hyvää. Ja tässä tilanteessa minä kuolin narkomaanin moraalille ja sanoin ystävieni mielipiteille ei. Ja ajattelin sen mun kaverin isää ja äitiä. Sen sijaan, että mä olisin ajatellut itseäni ja mun kavereita. Ja sitä, että tämä raha ratkaisee kaiken. Mä sanoin, että ei toi pidä paikkaansa. Toi valehtelee. Ei mitään tällaista ole tapahtunut. Me vaan halutaan teidän rahat. Mä en sanonut noin, vaan sanoin, että toi tytär haluaa teidän rahat, jotta me saatais huumeet. Voin kuvitella, mitä mun kaverit ajatteli tässä tilanteessa. Ne varmaan ajattelivat, että mä petin ne. Tätä vartenhan me tänne tultiin.
Mitä sä menet tommoista sanomaan? Minä uskon, että pyhä henki vaikutti minussa, vaikka hän ei ollut minun herrani, vaan saatana oli minun herra ja minä kuljin hänen tahdossaan. Minä teinkin teon, jossa mä kuolin omalle lihalleni ja ihmispelolle. Mä en suostunut pelkäämään niiden mun kavereiden mielipiteitä, vaan mä sanoin totuuden. Siinä tilanteessa mä en pystynyt valehtelemaan, koska mä halusin tehdä kerrankin oikein. Ja tämä oli narkomaanin moraalia ja minun omaa moraaliani vastaan. Ja itse asiassa täysin järjetön teko narkomaanin. Nyt on mennyt jo 35 minuuttia. Mä en tiedä, pääsenkö mä siihen opetukseen lainkaan, jota mun piti jo viime opetukseen lukea. Mutta tällä pohjustuksella lähdetään siis eteenpäin näihin opetuksiin. Ja se kontrasti mun nykyiseen elämään, jossa mä elän parannuksessa ja näissä opeissa, on tosi iso, vaikka mä jo siellä rukoilin ja sanoin mun kavereillekin, että mä uskoin, että Jeesus on Jumala. Minä siis sanoin, että Jeesus on Herra, mutta oli matkalla kadotukseen. Ja minä uskoin, että Jeesus on Jumala. Minä uskoin, että hän ilmoittaa täällä tahtonsa. Kävin ajoittain seurakunnissa ja mun puolesta rukoiltiin ja mä kuuntelin saarnoin. Mä luin myös tätä ja rukoilin. Lauloin seurakunnissa mukana. Mä olin narkomaani, joka ei aikonutkaan luopua siitä elämästä. Jos tästä elämästä uskovan, jos te ajattelette, että se asia, mitä mä luin, mitä me Ruotsissa elettiin, no eihän nyt, noin uskova saa elää. Mutta jos parannusta ei tarvitse tehdä, niin miksen saisi? Tekö päätätte sen, mistä tulee uskovan luopua, minkälaisesta elämästä? Vai tämä, pyhän hengen moraali? Täällä pyhä henki ilmoittaa synnin synniksi. Ja silloin niistä kaikista pitää tahtoa eroon. Ei vain niistä, jotka te ajattelette, tai yhteiskunta ajattelee, tai milloin mikäkin moraali ajattelee, että tosta pitäisi uskovan luopua. Täällä on pyhä henki ilmoittaa moraalinsa. Ja sen mukaan pitää elää. Ja toinen esimerkki on se, että saako uskova pelata spiritismiä? No eihän nyt uskova niin saa tehdä. No miksei saa? Eli silloin pitää tehdä parannusta. Ei saa langeta spiritismiä pelaamaan uskova. Vaan pitää elää parannuksessa. No saako uskova varastaa seurakunnasta muita taskuista lompakoita ja kännykkä? No eihän nyt uskova niin tee. Ai, no miksei tee? No koska ei uskova saa tehdä niin. Miksi ei saa? Koska uskova elää parannuksessa. Siksi ei saa. Ja jos tekeekin, niin pitää tehdä parannus. Myöntää se ihmisille, jotta pystyisi elää lähimmäisen rakkaudessa, rakkauden kaksoiskäskyssä. Ja pyrkiä kaikkensa tekemään, ettei enää niin tekisi. Ja kun ihminen on silti heikko, niin siihen tarvitaan rukousta, Jeesukselta avun anomista, ja silloin se ei ole omaa tekoamme, vaan pyhän hengen työtä. Nyt mun pitää hakea tuolta vissy. Katkaisen tämän. Nyt kun mä muistin tähän väliin, niin annan yhden esimerkin. Mä olin aikoinaan seurakunnassa, sain olla vapaaehtoistöissä. Sitten erilaisten sotkujen takia jouduin sieltä pois lähtemään. Niin me jaettiin, se oli sellainen vapaaehtoistyö, jossa oli mun vanhoja kavereita, vertaistukiryhmä oikeastaan. Siellä oli entisiä nistejä ja huumeista irti pyrkiviä kavereita siellä seurakunnan vapaaehtoistöissä. Ja kaikki me vannottiin uskovamme Jeesukseen. Me jaettiin näille meidän vanhoille kavereille ruokaa ja puhuttiin niille Jeesuksesta, kun käytiin asuntolaissa. Kerran me oltiin ruokaa hakemassa taas kaupasta. Me mentiin sinne takahuoneeseen, varastotiloihin. Ja saatiin ottaa sieltä sitä ruokaa, jotka oli ylijäämää ja kohta menossa roskikseen. Me oltiin uskovia, silloin me ei tietenkään koskettu niihin tavaroihin, jotka oli menossa myyntiin. Ikinä en nähnyt kenenkään tekemän niin. Ja sitten pakattiin ne autoon
ja lähdettiin viemään niitä sinne, mihin oltiin milloinkin matkalla. Niin kerran siinä autossa mun uskova kaveri, entinen narkomaani, näytti, se oli sieltä ruokalavojen pohjalta löytänyt sellaisen ison rulla, ison tarrarullan, jossa jokaisessa oranssissa lapussa luki -30%. Ja se oli tosi iso, niitä -30% tarroja oli siinä siis, no, varmasti yli 100. Ja se näytti mulle sitä ja sanoi, kato mitä mä löysin sieltä. Mä arvasin, mitä se miettii, mutta en sanonut mitään. Mutta hän sanoi, ja hän sanoi, että näillähän mä voin mennä kauppaan ja pistää uusia tuotteisiin -30%. Mä saan tuoretta ja hyvää ruokaa 30% alennuksella. Mä en muista kysyksen, mutta tekisit sä näin. Jos mä sanoin, mä sain siihen kuitenkin, kun kysyis tai ei, niin mä sain siihen tilaisuuden sanoa, että hei, Jeesus ei halua, että me tehdään noin. Ja tää kaveri kuunteli mua. Se myös, että mä oon oikeassa. Toi on totta. Jeesus ei tahdo, että toi olisi valehtelu. Että mä valehtelen, kun mä menen kassalle ja sanon, että hei, tässä on vanha. Kaikki on ihan uutta ja tuoretta. Se on valehtelu. Mutta tavallaan rehellinen ostotilanne. Ei tarvitse varastaa. Vaikka koko ajan varastaa. Varastaa joka tuotteesta -30% itselleen. Ja tää kaveri sanoi, että joo, no, oot oikeassa, mä en tee sitä. En sitten tiedä, kuunteliko, mutta suullaan sanoi ainakin, että mä oon oikeassa. Jokainen uskova meistä myöntää, että aito uskova ei pistäisi niitä 30% tarraa kaupassa ostoksiinsa. Koska varastaisi tai, ja valehtelisi. Petos suurin piirtein. Taas mä pistän paussiin, mulla on tossa yksi tehtävä. Jos siis olette mun kanssa samaa mieltä siinä, että tämä uskova, jolla oli se tarra hyrrä kädessään, teki oikean valinnan, kun ei langennut siihen syntiin, petokseen ja varkauteen ja valehteluun. Se oli häneltä valinta ja päätös, eli teko, jättää tekemättä sitä. Silloin kun me valitsemme Raamatun vastaisen valinnan, eli teon, valinta ja päätös on aina teko, niin me olemme langenneet syntiin. Jos tuota ei saanut se uskova tehdä teidän mielestänne, niin mihin syntiin me saamme sitten heikkoudessamme Jumalan mielestä langeta? Mihin syntiin hän antaa täällä luvan? Me uskovat sanoo koko ajan, että ei tarvita tekoja pelastuaksemme. Kysehän on omista teoistamme ja omista teoistamme meidät tuomitaan. Ja tämä olisi ollut hänen oma tekonsa, jos hän olisi valinnut pistää ne tarrat niihin tuoreisiin ruokiin ja vienyt kassalle. Se olisi ollut hänen oma tekonsa, ei Jumalan teko. Eli me pelastumme Jumalan teon kautta. Kun Kristus toimii meissä, me emme saa sanoa hänelle ei. Tahallinen synti on tahallista tottelemattomuutta. Ja kun mä sanoin tuolla, että kapinan henki minun herrani vastaan nosti minussa päätään. Nosti kapinan henki saatanaa vastaan päätä. Ja se oli pyhä henki, joka sanoi mulle, että teen nyt oikea valinta. Ja tämä valinta saattoi minulla olla sellainen valinta, joka oli kauas katsoinen. Ainakin se vanhemmat luotti muhun tästä lähtien. Ja nämä mun kaveritkin, nekin luotti muhun, vaikka mä rikoin niiden luottamuksen. Kaikki ne tiesi, että mä tein oikein. Vaikka ei me saatu sitä rahaa. Meille ei mennyt välit rikki. Vain päinvastoin ne saattoivat luottaa muhun entistä enemmän. Myös mun kaverit. Elikkä, jos tuo äskeinen uskova ei saa, teki oikean valinnan, se oli hänen oma teko, se ei ollut hänen tekonsa, koska se todistettiin vääräksi teoksi ja synniksi Raamatulla. Silloin se valinta oli Jumalalta tullut, kun hän päätti olla tekemättä sitä. Ja
Kun uskovat sanoa, että me ei pelastuta omien tekojen kautta, se on täysin raamatun mukaista, mutta Jeesuksen tekojen kautta me pelastutaan, ja silloin me ei saada sanoa ei, tai me olemme laiskoja ja pahoja ja tottelemattomia ja kapinallisia, kun hän meille tehtävää tarjoaa. Ja tyhmiä. Näistä kaikista Jeesus raamatussa varoittaa. Eli teoista, jotka kieltäydytään tekemästä, vaikka se olisi oikea ja hyvä ja pyhä teko. Se valinta ja päätös. Vaikka itse teko. Eli se, ettei hän pistänytkään niitä. Ei sinällään ole hyvä teko sinulle, koska eihän sun tee mieli pistää, niin sinun ei tee mieli varastaa kaupasta. Se ei ole sinulle mikään hyvä teko, vaan sinä pysyt edelleen kauppialle rehellisenä. Mutta tälle uskovalle se valinta oli pyhä. Vaikka teko ei sinällään sinulle ole mikään hyvä teko, kun et varasta, kun sun ei edes tee mieli. Mutta tätä entistä narkomaania teki mieli pistää, ja siksi hän valitsi pyhän valinnan ja elää siis parannuksessa. Kun uskovat sanoo, että ei me tarvita tekoja pelastuaksemme, niin uskovat perustelee sen sillä, että me ollaan ihmisiä, me ollaan heikkoja. Ja sillä he perustelevat lankeamiseen oikeuden. Sinä saatat, jos olet aviossa, sinä saatat olla vahva avioliitossa. Ja sinua ei välttämättä kiusaa avioliiton ulkopuoliset suhteet. Mutta jos sä valehtelet, niin mikä sä oot tuomitsemaan sitä, joka on heikko, jos sä oot itse heikko valehtelemaan. Niin mikä sä oot tuomitsemaan sitä, joka on heikko avioliitossa ja tekee syrjähyppyjä? Heikkous on sama. Teko vaan on eri. Siksi meidän tulee valtaa tässä ja rukoilla siihen koko ajan Jeesukselta apua, ettei me langettaisi syntiin. Synti pitää meidät kaukana Jumalasta ja parannus tuo meidät lähelle. Siksi meidän pitää meidän vaellus puhtaana. Jos me olemme välinpitämättömiä tälle ilmoitukselle ja näille opeille, se on se suuri synti, joka mahdollistaa ja antaa meille luvan lankeilla milloin mihinkin, koska olemme niin heikkoja. Siksi meidän pitää olla vahvoja uskossamme ja kuolla omalle lihalle ja omalle tahdollemme, hänen tahdon hyväksi, jota me seuraamme, omasta tahdostamme. Ja siksi me rukoilemme Jeesukselta apua, että auta mua, että mä en lankeillis enää tähän syntiin. Ja kaikki ne vanhat synnit, jotka meidän entisestä elämästä on raahautunut meidän uudesti syntyneen elämään, niistäkin pitää rukoilla, että auta Jeesus mua vapautumaan. Mä en enää tahdo tehdä näitä vanhoja tekoja, joille mun kuuluu elää kuolleena, jotta mä voisin elää uudesti syntyneenä. Kiitos Jeesus, että autat ja anteeksi mun ylpeyteni. Sinun nimesi Jeesus. Aamen. Olikohan tässä nyt vielä joku muu asia? Valinta tälle uskovalle oli pyhä valinta. Hän sanoi saatanalle, ei. Mä sain äsken ymmärryksen takon suusta. Että se ei ole Jeesuksen tahdon mukaista. Siksi sanoi saatana sinulle, ei, joka houkuttelet mua. Tämä olisi mulle niin iso apu. Mä saisin, jos siinä on yli 100 niitä lappuja, niin mä saisin nyt ainakin pari viikkoa kaikki mun ostokseni lähikaupasta 30% alennuksella. Iso raha. Sillä saan autoni bensat. Ja jääkin vielä rahaa. Liha kutsuu meitä syntiin. Oma tahto kutsuu meitä syntiin. Siksi meidän pitää kuolla niille. Saatana puhuu meidän lihan ja omaan tahtoon. Ja me emme saa kapinoida pyhää henkeä vastaan. Koska saatanan pää nostaa meissä koko ajan päätään. Tee minun tahtoni. Onko Jumala todella sanonut? Luota armoon. Luota siihen armoon, että sinä et pelastu tekojen kautta. Siksi saat tehdä mitä tahdot.
Älä tee niitä valintoja ja niitä päätöksiä, joihin tämä sinut velvoittaa. Sen rakkauden tähden, että sinä rakastat enemmän Jeesusta kuin omaa lihaasi. Tee tämä. Tämä teko tulee toki pimeydestä, mutta tämä on sinulle lahja, minulta. Ota tämä. Tämä helpottaa sinun tiesi. Se on toki lavea, mutta sinä saat kävellä siinä. Ja Jumala siunaa sinua, koska sanot uskovasi häneen ja rukoilet. Käyt seurakunnassa, luet Raamattua. Ja teethän sinä hyviä töitäkin. Sinä jaat köyhille ruokaa ja vähäosaisille. Joten ota tämä lahja minulta. Ota nyt, älä kuuntele, jos sulle sanotaan, että tämä on synti. Ei kukaan tiedä. Saat tehdä sen. Jeesus ei siunaa laveaa tietä, vaan kaitaa tietä. Ja jos me rukoilemme, olemme poistuneet täältä, niin Jeesus ei siunaa sitä tietä, joka on lähtenyt pois täältä, koska me rukoilemme sille tielle apua häneltä, lavealle tielle. Eli rukoilemme oman tahtomme mukaisia rukouksia, jos emme aio luopua niistä synneistä, jotka meidät lavealla tiellä pitää. Me rukoilemme häneltä apua lavealle tielle, mutta kun teemme niistä synneistä parannuksia ja palaamme tänne, olemme palanneet kaidalle tielle, menneet ahtaasta portista sisään ja nyt rukoilemme apua tälle vaellukselle. Ja sen Jeesus siunaa. Ja silloin me varomme, ettemme me syntiin lankea. Ja rukoilemme niitä syntejä meistä pois, joita me edelleen harjoitamme. Ja tahdomme koko sydämestämme pitää vaelluksemme puhtaana. Silloin me rakkauden kaksoiskäskyssä vaellamme, koska hänen käskyt ovat rakkaimpia. Ja jos me syntiä teemme lähimmäistämme kohtaan, me pyydämme anteeksi lähimmäiseltä. Me sanomme, kuule, mä oon nyt kohdellut sua synnillä ja tämä ilmoitus on minulle ilmoittanut, että minä olen kohdellut sinua synnillä. Mun on sulta pakko nyt pyytää anteeksi, jotta mä voisin olla Jeesuksen edessä nöyrä. Voi kuule, tää on mulle tosi hankalaa. On tosi hankalaa pyytää sulta anteeksi ja myöntää, että se, minkä minä alun perin ajattelin oikeaksi teoksi, olikin Jumalan tahdon vastaista. Mut mun on tää pakko tehdä, jotta mä voisin olla Jeesuksen edessä nöyrä. Ja mä pyydän anteeksi sulta sitten. Ja jos mun tekoni on sulle aiheuttanut jotain menetyksiä, mä olen valmis korvaamaan ne, jos ne on minun kädessäni. Näin me vaellamme täällä. Ja pidämme hänen käskynsä, jota me rakastamme enemmän kuin omaa itseämme ja omaa elämäämme, rakkaimpana meidän sydämessä. Ja jos meitä tullaan ja kohdellaan synnillä, jos me nuhtelemme niitä. Ja pidämme tämän auktoriteetin, meidän korkeimpana auktoriteettina. Tämä on erehtymätön ilmoitus. Nämä käskyt pätevät joka tilanteeseen. Ja me nuhtelemme lähimmäisiämme. Kutsumme silloin heitä takaisin tänne. Ja heidän tehtävä on joko olla tämän ilmoituksen edessä nöyrä, tai jatkaa omissa opeissaan. Ja Jeesus sanoo, en minä pakota seuraamaan minua. Saat toki mennä. Elä omissa opeissasi. Silloin Jumala on nuhtelijan puolella, koska tämä ilmoitus ilmoittaa synnit synniksi. Kuka voi olla vastaan, jos Jumala on meidän puolella? Mistä me tiedämme, että Jumala on meidän puolella? Koska me vaellamme täällä. Täällä on siis meille turva. Nyt mä luen tähän yhden kirjoituksen. Minut tuomitaan uskovien keskuudessa tuomitsijaksi vain sen takia, etten keskity muka vaatteiden puhtaana pitämiseen, vaan niiden likaamiseen, ja en muka pidä katsettani Kristuksessa, vaan keskityn saatanaan. Mä oon siis parannussaarnaaja. Siksi tämä parannussaarna on käännetty näin päin. Koska mä varoitan synnistä, niin mä keskitynkin kuulemma syntiin, enkä pidä katsetta Kristuksessa. Koska mä varoitan saatanasta, niin mä keskityn kuulemma saatanaan. Koska en pidä katsetta Kristuksessa. Todellisuudessa, varoittaessani vaatteiden likaamisesta,
Kerron, miten se tapahtuu, ja silloin keskityn vaatteiden puhtaana pitämiseen, ja katseeni on koko ajan Kristuksessa, koska varoitan saatanasta. Varoittaessani saatanasta kehoitan uskovia pitämään katseensa Kristuksessa ja pesemään pukuaan jatkuvasti puhtaammaksi ja puhtaammaksi. Kertoessani, kuinka vaatteet liataan, kerron, kuinka ne puhtaana pidetään. Tulen samalla ilmoittaneeksi sen, kuinka käännämme katseemme Kristuksesta ja kuinka katseemme häneen palaa. Kyse on siis parannuksesta. Hebrealaiskirje 10.26. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä. Vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljoa ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Jeesus käskee meitä evankeliumeissa vaeltamaan veljesrakkaudessa. Ja kun Jeesus käskee näin, hän käskee meitä rakastamaan häntä enemmän kuin veljiä ja itseämme. Hänen käskyjään. Hän käskee Johanneksen evankeliumeissa muun muassa pyhittymään Jumalan sanassa. Tässä totuudessa. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Ja kun hän käskee meitä rakastamaan veljiämme niin kuin hän meitä rakasti, hän käskee meitä rakastamaan meitä veljiämme synnittömästi. Ja nuhtelemaan heitä, että hekin rakasti, jos he meitä vastaan syntiä tekee, että hekin rakastaisivat meitä synnittömästi. Silloin nämä käskyt ovat meille rakkaampia. Ei ihmisten mielipiteet meistä. Ja silloin me kuolemme omalle lihalle, omalle tahdollemme, hänen tahdon hyväksi. Ja kieltäydymme pelkäämästä, mitä ihmiset sitten meistä ajattelee. Raamattu on pyhän hengen inspiroima, pyhän Jumalan suusta tullut, pyhä totuus, jossa vaeltaessamme me pyhitymme. Johanneksen evankeliumi 17.17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Eli sinun sanasi on totuus. Tämä on Jumalan sana. Tämä on muuttumaton Jumalan sana. Ja siksi, koska me pyhitymme, meidän vaelluksen pitää muuttua tämän mukaiseksi. Kukaan ei ole näkevä Herraa ilman veljesrakkautta ja pyhitystä. Eläkää veljesrakkaudessa ja pyhityksessä, sillä ilman niitä ei kukaan ole näkevä Herra. Silloin me rakastamme veljiämme hänen rakkaudellaan, ja täällä hän ilmoittaa, kuinka silloin rakastaa, ja silloin me emme rakasta heitä synnillä. Lainausmerkkeihin rakasta, eli kohtele heitä synnillä. Vaan luovumme synnistä, ja myönnämme, jos olemme niin tehneet. Elämme parannuksessa, ja se ei ole silloin meidän omaa tekoamme. Vaan pyhän hengen työ, koska täällä hän ilmoittaa kaikki ne valinnat, joiden mukaan meidänkin tulisi vaeltaa. Valinta ja päätös on aina teko. Raamattu koroittaa alusta loppuun Kristusta ja niin tekee myös pyhä henki. Eli tämä kirja korottaa koko ajan Kristusta ja tämä on pyhän hengen ilmoitus. Kristus itse evankeliumeissa kertoo lähettävänsä meille puolustajan, totuuden hengen, joka opettaa ja muistuttaa meitä Raamatun totuudessa, jossa vaeltaessamme me siis pyhitymme. Johanneksen evankeliumi 14.15. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja minä olen rukoileva isä, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. Tästä siis pyhä henki meitä opettaa ja muistuttaa. Eli näistä käskyistä. Kutsuu meitä aina palaamaan tänne. Kun Jeesus jättää ne, hänellä on 100 lammasta ja 99 tonne, jotka eivät parannusta tarvitse. Ja lähtee etsimään sitä yhtä. Se ei ole meidän omaa tekoa, vaan se on pyhä hengen työtä. Ja silloin hän löytää se eksyneen ja ilmoittaa eksymyksen tällä. Tästä menit sivuun. Tulee ja palaa tänne. Eli ilmoittaa synni synniksi.
ja jää sen lampaan omaksi tehtäväksi, kuunteleeko pyhää henkeä, vai jatkaa koomissa opessaan. Ja jos jatkaa, niin Jeesus sanoo, saat mennä, en pakota. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin saatte tekin elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Jos te minua rakastatte, niin pidätte minun käskyni. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Joilla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Eli silloin me emme saa rakastaa käskyjen vastaisesti lähimmäisiä. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle, Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, maailma ei siis voi pitää hänen käskyjään. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani ja minun isäni rakastaa häntä ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani, eli käskyjä. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut. Ja pyhä henki siis korottaa täällä Kristusta. Ja silloin jokainen oppi korottaa Kristusta. Ja siksi meidän tulee valtaa korottaen hänen nimeään, johon me uskomme. Eli hänen oppejaan. Pyhä henki muistuttaa siis meitä Kristuksen opeista ja hänen sanoistaan ja käskee meitä pyhittymään totuudessa, joka on Jumalan sana. Ja sanassaan Jumalamme Kristus käskee meitä pitämään hänen käskynsä. Pyhä henki ei valehtele ja puhu omaa moraaliaan vastaan, joka on Raamatun ilmoitus, eli Jumalan sana. Muistuttaessaan meitä Raamatun ilmoituksesta, pyhä henki korottaa Kristusta, joten Raamatun opit korottavat Kristuksen tahtoa ja hänen tahdon mukaan me pyhitymme. Johanneksen evankeliumi 15. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois, niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos te pidätte minun käskyni siis, jos te vaellatte minun käskyissäni, niin silloin minä vastaan teidän rukouksiin, koska ette vaella lavealla tiellä, vaan minun tahdossani kaidalla tiellä. Sillä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Kuinka Jeesus meitä rakasti? Synnittömästi. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tässä hän ilmoittaa, kuinka meidän tulee rakastaa lähimmäisiä. Hänen käskyillään. Ja jos me olemme niitä rikkoneet, me palaamme tänne. Ja silloin me vaellamme rakkauden kaksoiskäskyn mukaan. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystävien edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Ja sitten kun mä kirjoitin se toinen Timoteuksen kirje 2, tai sain sen opetuksen valmiiksi, johon piti pistää se toinen opetus. Siitä tuli kuitenkin tunti ja 6 minuuttia, niin mä en viittinyt sitä pitkää opetusta siihen lukea. Ja se jäi siis pistämättä siihen, ja todennäköisesti jää myös tähänkin opetukseen pistämättä. Se opetus, joka piti tulla siis siihen toinen Timoteuksen kirje 2 videoon, niin kun mä sen toisen Timoteuksen kirjeen sain valmiiksi, niin mä jaoin sen Facebookiin minun ja vaimoni seinällä ja uskovien ryhmiin. Ja tein siihen saatesanat, johon mä tiivistin sitten sitä opetusta. Se on yli tunnin pituinen, mutta tämän lukee tosi nopeasti läpi. Mitä tarkoittaa Paavalin sanat, toinen Timoteus
2.13. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseänsä hän ei kieltää saata. Mä olin narkomaani, joka rukoili ja joka uskoi, että Jeesus on Jumala. Mutta olin matkalla kadotukseen, koska en tahtonut pysyä hänen opeissaan. Mutta kuitenkin pyhä henki puhui mulle ajoittain. Ja mä valitsin, kapinan henki nosti siis minussa päätä minun herraani vastaan. Ja mä valitsin välillä pyhä hengen teot. Mutta elin uskottomasti ja olin matkalla kadotukseen. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseänsä hän ei kieltää saata. Monet uskovat haluavat sanoa, että uskottomuus ei siis vie meitä kadotukseen. Minut olisi vienyt, miksei sitten teitä muita. Kyse on siis siitä, että jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseänsä hän ei kieltää saata. Silloin hän ei kiellä käskyjään, jossa hän käskee meitä vaeltamaan. Hän on uskollinen sanalleen, ei uskottomalle palvelijalle. Ja siksi meidänkin pitää palata tänne, jotta Jumala olisi uskollinen palvelijalle, uskolliselle palvelijalle, joka rakastaa häntä enemmän kuin omaa tahtoa ja lihansa tahtoa. Tämä ei tarkoita, että saamme tahallisesti tehdä Kristuksen tahdon vastaisesti, vaan sitä, että jos me olemme tahallisesti tottelemattomia ja uskottomia, pysyy Kristus kuitenkin uskollisena sanalleen. Jos Kristus ei olisi sanalleen uskollinen, ei sanojen, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista, lausuja olisi käärme, eli saatana, vaan Jumala itse. Jos Kristus kieltäisi sanansa, hän ilmoittaisi itsensä valehtelijaksi täällä, ja sanoi, eli Raamatussa, ja sanoisi synnin tekijälle. Olenko minä todella sanonut, että muka saisi syntiä tehdä? Enkö minä kuollut jo syntiesi puolesta? Vaadinko minä todella sinulta uskollisuutta? Olenko minä muka joskus sanonut niin? Olenko minä muka varoittanut joskus tyhmistä neitsyjeistä, ja jättäisinkö minä muka heidät ulos pelkän uskottomuuden tähden? Olenko minä muka joskus varoittanut laiskoista palvelijoista ja väittänyt heidän jäävän ulkopuolelle, jossa on itku ja hammasten kiristys? Olenko muka luvannut viedä leiviskät ja talentit tottelemattomilta palvelijoilta? Olenko muka käskenyt teitä elämään pyhästi ja vastustamaan saatanaa ja hänen tekojaan, jotka kaikki ovat valhetta ja syntiä? Olenko minä todella joskus sanonut näin? Milloin olen käskenyt teitä parannukseen ja rakastamaan minua enemmän kuin omaa elämäänne ja omaa tahtoanne ja lihan tahtoa? Olenko todella käskenyt olemaan nöyrä tahtoni edessä? Olenko minä todella sanonut niin? Koska käskin teitä vastustamaan saatanaa lujina uskossanne ja pukeutumaan pyhän hengen sota-asuun, joka on Jumalan sana, eli Raamattu? Olenko minä todella sanonut jotain tämän tapaista? Ja kun nöyrä palvelija huutaa Raamatun ilmoituksesta ja nuhtelee synnin tekijää hänen synneistään ja sanoo Raamattu kädessään, hei, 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 täällä sinä todella sanot niin. Sinä todella olet kaikki nuo sanassasi sanonut. Täällä, minä tunnistan sinut, minä tiedän kuka sinä olet, minä tunnen tuon hengen. No saatana, näin täällä hän on sanonut kaikki sen. Niin sanooko Kristus tällaiselle palvelijalleen, joka on nöyrä hänen ilmoituksensa edessä ja nuhtelee lähimmäisiään, heidän synneistään. Sanooko Jeesus näin? Mutta minä valehtelen sanassani. Te saatte tehdä mitä ikinä tahdotte ja saatte unohtaa käskyni, tahtoni, sanani, Raamatun ja pyhityksen. Minä vapautin teidät ristillä elämään miten tahdotte ja voitte heittää romukoppaan koko pyhän ilmoituksen tahdostani. Tämä on se vapaus, johon teidät vapautin. Toisessa Timoteuksen kirjeessä Paavali opettaa ihan muuta, kuten kaikissa kirjeissään, joissa jokaisessa nuhtelee seurakuntia heidän synneistään ja kutsuu palaamaan takaisin pyhään Raamattuun ja vaeltamaan kuuliaisena Kristuksen opessa. Paavali ei koskaan sanonut kuuliaiselle palvelijalle, onko Jumala todella sanonut. Vaan Paavali sanoi sen ainoastaan tottelemattomalle synnin tekijälle, joka ei tahtonut synneistään luopua.
Paavali ei ainoastaan kyseenalaistanut synnintekijän tekoja, vaan kielsi niitä tekemästä ja teki sen Raamatun ilmoitukseen turvaten. Paavalilla oli Jumalan auktoriteetti puolellaan, koska nuhteli seurakuntia Jumalan tahdolla ja siksi Paavali pystyi sanomaan. Jos Jumala on puolellani, kuka voi olla vastaan? Hän kutsui siis aina palaamaan takaisin tänne. Ja tämä järkähtämätön, muuttumaton pyhä totuus todisti hänen sanansa Jumalan sanoiksi. Silloin Jumala oli Paavalin puolella, kun hän nuhteli synnissä eläviä uskovia. Jumala ei kiellä sanojaan Raamatussa, ja siksi meidän turva on Raamatun opit ja hänen tahtonsa ja hänen käskynsä. Ja jos me niistä joskus poikkeammekin, me tahdomme koko sydämestämme palata niihin ja rukoilemme siihen Jeesusta apua. Parannus ei siis ole omaa tekoamme, vaan antaessaan meille nöyryyden hänen oppejaan kohtaa, vastaa Jeesus myös rukouksiimme ja antaa lopulta rohkeuden tehdä parannus, maksoi mitä maksoi, koska hän rakastaa meitä. Kyse on meidän ikuisuudesta. Muutama ruoskan isku tässä ajassa ei ole mitään verrattuna siihen, että me joutuisimme muuten elää ikuisuuden erossa hänestä. Siksi meidän on oltava valmiita kuolemaan omalle lihalle ja omalle elämällemme, omalle tahdollemme, hänen tahtonsa hyväksi. Olla valmiita menemään vaikka ristille asti häntä seurata. Me kuolemme omalle lihallemme ja omalle tahdollemme, omasta vapaasta tahdostamme, hänen tahtonsa hyväkseen, jota me tahdomme seurata ja palvella. Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoan pojan tahdon hyväksi, ja vain näin olemme hakkauttaneet itsemme ristille hänen kanssaan. Lopuksi jokainen voi maistella suussaan sanaa palvelija. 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 Mitä se pitää sisällään? Mitä tuo sana teidän mielestänne tarkoittaa ja pitää sisällään? Onko palvelija herraansa suurempi ja tekeekö herra palvelijansa tahdon, kuolen omalle tahdolleen palvelijan tahdon hyväksi? Kuka silloin palvelee ja ketä ja kenen tahtoa tottelematon palvelija tahtookaan toteuttaa? Ketä tottelemattomuus herran tahtoa kohtaan, keneltä tottelemattomuus herran tahtoa kohtaan sai alun perin edes alkunsa? Kuka oli ensimmäinen kapinallinen ja kuka on suurin kyyseen alaistaja ja kuka kutsuu poistumaan kirjoituksista? Kuka hän on? Kuka haluaa, että me olemme tottelemattomia, laiskoja, pahoja ja tyhmiä neitsyitä? Pyhä henki? En usko. Isä Jumala? En usko. Enkelit? En usko. Jeesus? En usko. Minä? Se riippuu minun valinnoista. Kun Raamatussa sanotaan, ei mikään pimeys, ei kirkkaus, ei henkivallat, ei mikään voi meitä Jumalasta erottaa. Tarkoittaa se sitä, jos me vaellamme näissä opeissa koko sydämestä, me rukoilemme siihen Jeesusta apua. Mutta jos emme vailla, me pystymme siihen. Minä. Minä todella pystyn siihen, vaikka kukaan muu ei siihen pystyisikään. Valintani ja päätökseni. Sen minulle todistaa. Minä. Katsokaa nyt minua. Minä olen ainoa, joka pystyy sen Raamatun kohdan rikkoon. Se olen minä. Jos Raamatun ilmoitus on elävää Jumalan sanaa, eikö Raamatun ilmoitus ole silloin myös elämän sana? Tuleeko silloin Raamatun ilmoituksesta poistuminen pimeydestä ja onko se kuolemaksi? Mikä olikaan kuolemaksi, jos ei tahallinen katumaton synti? Miten me siis valossa vaellamme, jos emme edes tahdo vaeltaa Raamatun opeissa, joka on elämän sana ja tuli meille pimeyteen valoksi? Onko siis Jeesus evankeliumeissa väärässä, kun ilmoittaa vain heidän rakastavan häntä
jotka pitävät hänen käskynsä, vai rakastaako Jeesus myös hänen käskyjensä hyljännyttä, eikä hylkää ketään, joka suullaan hänet herrakseen tunnustaa, vaikka ei koko sydämestään tahdo hänen tahtoaan edes täyttää? Eli saammeko me olla tyhmiä neitsyitä, tottelemattomia palvelijoita, pahoja palvelijoita, laiskoja palvelijoita, joista Jeesus evankeliumeissa varoittaa? Mitä uskoa suun tunnustus meille ilmoittaa, jos ei se ilmoita sydämen uskoa, joka on nöyränä valmis tekoihin? Nyt tässä käy niin, että tämä on tunti 15 minuuttia pitkä ja tähän on tulossa vielä yksi pitkä kirjoitus, joten jälleen jää se, joka jäi viime opetuksestakin pois lukematta. Mä luen tämän seuraan tähän vielä ja jääköön tämä opetus sitten. Tässä tulee tosi pitkä nyt. Mutta onneksi mulla on tässä nykyään paussi, mitä ei aikaisemmin ollut ja aikaisemmin. Tai nyt on ollut jo joitain kuukausia, mutta aikaisemmin useita vuosia mä jouduin lukemaan tai tekemään jopa 3 tunnin pituisia opetuksia yhteen putkeen. Mut nyt mulla on tässä paussi ja nyt mulla on mahdollisuus hyödyntää sitä nytkin. No niin, tähän kohtaan voi tietysti jo lopettaa kuuntelu, mutta uskovien piireissä. No. Ehkä ei tuomita, mutta arvostellaan siitä, että mun opetukset on pitkiä. Ja näitä voi tosiaan kuunnella osissa. Ja näitä kannattaa myös jakaa, jos koette, että nämä siunaa teitä. Se tietysti vaatii ihmisiltä vähäsen, koska suurin osa uskovista veljistämme ja sisaruksistamme vastustaa tekoja, nöyryyden tekoja ja kuuliaisuuden tekoja. Ja siksi nämä saa vastustusta. Ja ennen kuin mä luen tähän tämän yhden kohdan, tähän ei siis tule sitä opetusta, jonka mun tähän piti pistää niin kuin esiin edelliseenkään, niin mä vähän pohjustan nyt. Jos kerran me emme pelastu omien tekojemme kautta, mutta Raamatun selkeä ilmoitus on, että usko vaatii tekoja, sillä ilman uskoa, ilman tekoja usko on kuollut. Niin silloinhan me pelastumme Jeesuksen tekojen kautta. Ja koska Jeesus on edeltä käsin ilmoittanut, kuinka meidän tulee vaeltaa, on Jeesus ilmoittanut oman valintansa täällä. Se, miten mitä meidän tulee tehdä, jotta emme olisi tyhmiä, tottelemattomia, pahoja ja laiskoja palvelijoita. Silloin ne valinnat ovat hänen, ei meidän. Silloin ne teot ei ole meidän, kun ne on kuuliaisuuden tekoja, vaan hänen tekojaan. Jeesus sanoo Raamatussa, että Raamatun opetukset on se, että Jumala paaduttaa kenet tahtoo ja armahtaa kenet tahtoo. Ja jos meillä ei olisi tätä ilmoitusta, me emme tietäisi, kenet Jumala paaduttaa ja kenet Jumala armahtaa. Mutta kun meillä on tämä ilmoitus, niin me tiedämme, mitä meidän tulee tehdä, jotta eläisimme armonnalla, emme lainalla, niin kuin Paavali sanoo, että kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armonnalla. Pois se, mitä Paavali sanoo tässä. Saammeko me tehdä syntiä? Pois se, emme siis saa, koska olemme armonnalla. Eli silloin Paavali sanoo, jos haluamme olla armonnalla, niin älkää tahallista syntiä tehkö. Tai muuten joudutte lainalle. Sillä ettekö tiedä, Paavali jatkaa, ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi, tai vanhurskauden ja pyhityksen elämäksi. Hänen valintansa eivät ole meidän tekojamme. Hänen valintansa eivät ole meidän valintojamme. Hänen päätöksensä ja hänen oppinsa eivät ole meidän oppeja eikä päätöksiä. Siksi me pelastumme hänen valinnoissaan vaeltaen. Ja silloin me emme tee omia tekoja, joiden kautta meidät tuomitaan. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa näin.
Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat. Pyhä henki siis ilmoittaa täällä synnin synniksi. Ja jos näin ei tehtäisi, me emme tietäisi, mitä me emme saa tehdä. Ja mitä meidän tulee tehdä. Ja koska nyt täällä on ilmoitettu synti synniksi, ei synnin tekijällä oli sitten uskova, ulkokullattu tai nöyrä ole mitään, millä syntiä voi puolustaa, koska tämä ilmoitus on synnin tekijää vastaan. Jos Jumala on puolellamme, niin kuka voi olla vastaan? Silloin me seisomme tämän rinnalla, tämän puolesta. Ja silloin Jumala on meidän puolella. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat. Paavalikin opettaa tästä ja sanoo, että jotta synti ylemmäärin synnilliseksi nähtäisiin, on laki herättänyt synnin. Ja kun aikaisemmin elimme vailla tätä moraalia, meille ei ollut syntiä. Koska tämä ilmoitus, me emme vaeltaneet tämän mukaan. Mutta nyt kun me olemme alkaneet vaeltaa tämän mukaan, niin tämä ilmoitus ilmoittaa synnin ylemmäärin synnilliseksi. Ja parannus ei ole omaa tekoa eikä lakisaarnaa. Lain mukaan lakisaarnojen mukaan ihmisen pitää luopua kaikista synneistään eläessään tai ei pääse taivaaseen. Parannussaarnojen mukaan kaikista synneistä tulee tahtoa eroon ja rukoilla siihen Jeesusta apuun. Ja silloin Jeesus katsoo meidän sydämeen. Onko se oikeasti nöyrä ja koko sydämen täyttävä rukous? Silloin me emme saa pitää synnistä kiinni, vaan meidän pitää tahtoa päästää siitä irti, vaikka se riippuukin meissä. Ja silloin käy Paavalin sanat toteen. Silloin en syntiä tee minä, vaan synti, joka minussa riippuu, jos me tahdomme siitä koko sydämestämme eroon ja rukoilemme siihen Jeesusta apua. Eli ne valinnat, kun me vaellamme tässä, ei silloin ole meidän omia, vaan on Jeesuksen valintoja. Meidän parhaaksemme on tämä ilmoitus ilmoitettu. Siksi me vaellamme tässä, vaikka emme pysty siihen, mutta siksi me rukoilemme koko sydämestämme Jeesusta apua ja koko meidän elämämme korottaa silloin Kristusta. Ja kukaan ei voi meitä silloin tuomita, ei henkimaailmat, eikä ihminen, eikä Jumala tuomitse, koska me tahdomme kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoistamme eroon. Ja vaellamme täällä karttaen syntiä, eli vastustaen saatanaa. Ja sitten tähän kohtaan, tämä on kanssa aika pitkä tämä kirjoitus, joka on Facebookissa mulla, niin luen tämän. Miten te tämän kohdan Raamatusta ymmärrätte? Tämä on Johanneksen evankeliumista 12. Ajatteletteko Jeesuksen sanovan, että uskova saa sekoittua maailmaan, eikä maailmasta tarvitse erottaa? Eli mikä on maallistuneen uskovan merkki? Mikä on... Kun jos me hedelmistä tunnemme väärät profeetat ja väärät opettajat, niin mehän tunnistamme myös pyhät heidän hedelmistä. Ja mikä on siis silloin maallistuneen ihmisen merkki? Maallistunut ihminen ei halua pyhässä ilmoituksessa vaeltaa. Paavali opettaa, että laki on hyvä, vanhurskas ja pyhä, koska se ilmoittaa synnin synniksi. Mutta silti Paavali ei saarnaa meille lakia, vaan parannusta, jotta me tahtoisimme vaeltaa tässä koko sydämestämme. Ja silloin me emme pidä synnistä kiinni, vaan tahdomme luopua siitä. Oli se synti sitten mikä tahansa. Hänen tahtonsa hyväksi, jota me seuraammekin. Ja silloin meitä ei voi kukaan tuomita, jos ihminen tulee sanomaan, että sun pitää nyt luopua tuosta synnistäsi. Niin me voidaan sanoa, että voi kuule, kuinka paljon mä oon rukoillut ja koko sydämestäni tahdon siitä luopua. Ja Jeesus näkee meidän sydämme, valehdellaanko me, vai halutaanko me vaan näyttää uskoville sisaruksillemme, että kyllä minä tästä tahdon luopua. Vaikka mitään tahtoa ei ole. Meitä tullaan nuhtelemaan tällä ilmoituksella, ja se on Jumalan tahto, Jumalan rakkautta. Se on meidän oma päätös. Tahdommeko me niistä luopua? Silloin Jeesus antaa mennä, koska ei pakota seuraamaan. Ja nyt tässä se, miten te tämän ymmärrätte. Johanneksen evankeliumin
12.47. Ja jos joku kuulee minun sanani, eikä niitä noudata, niin en minä häntä tuomitse, sillä en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailman. Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että jos joku kuulee minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava häntä tyhmään mieheen, joka talonsa hiekalle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, se talo sortui. Mutta tässä Jeesus sanoo, eihän Jeesus koskaan puhu omia sanojaan vastaan, mutta ihan uskovat haluaa ajatella, että tässä Jeesus puhuukin itse asiassa itseään vastaan. Sillä Matteuksessa sanotaan, että se on tyhmä ihminen, joka ei tee niin kuin hän sanoo. Ja se talo tulee sortumaan. Mutta tässä Jeesus sanoi, että ei hän sellaista tuomitse. Mistä voi olla kyse? Jos joku kuulee minun sanani, eikä niitä noudata, niin häntä en minä tuomitse, sillä en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailmaa. Jeesus tuli tänne täyttämään lain ja lupauksen. Vanhan testamentin uskoivat siihen lupauksen, että eräänä päivänä tulee poika ja kuolee heidän syntiensä tähän. He uskoivat tähän ja elivät nöyränä hänen opeissaan. Sitten Jeesus tuli ja täytti sen ja sanoi, nyt se on täytetty. Ja jäi meidän tehtäväksemme uskoa siihen samaan lupaukseen. Ja parannus ei mihinkään muuttu. Nyt me uskomme täytettyyn, he odottivat sitä. Ja näin hän tuli pelastamaan maailman, jotta he, jotka hänen nimeensä uskovat, pelastuisivat. Eli tahtovat koko sydämestään vaeltaa hänen opeissaan. Siksi Jeesus sanoo tässä. Ja jos joku kuulee minun sanani, eikä niitä noudata, niin häntä en minä tuomitse, sillä en minä tullut maailmaan tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailman. Jos Jeesus olisi eläessään ihmisenä täällä sanonut jollekin, joka ei tehnyt eläessään hänen oppiensa mukaan, olisi hän ollut lakisaarnaaja. Vaan Jeesushan ymmärsi sen, että tuolla ihmisellä on koko elämä aikaa tehdä, muuttaa sydämen tilansa. Siksi hän ei tuominnut heitä, jotka eivät nyt tällä samaisella sekunnilla tehneet, niin kuin hän sanoi. Vaan heillä oli koko elämä aikaa muuttaa sydämen tilansa ja alkaa tahtoa seuraamaan häntä. Jeesus tuli siis pelastamaan maailman. Miten? Tuomalla armon. Kenelle? Sitten Johanneksen 12 jatkuu. Joka katsoo minut ylen, eikä ota vastaan minun sanojani, Hänellä on tuomitsijana se sana, jonka minä olen puhunut. Se on tuomitseva hänet viimeisenä päivänä. Eli tämä tuomitsee meidät. Meidän vaelluksemme tulee muuttua tämän mukaiseksi, jotta tämä ei olisi meidän vaellustamme vastaan. Tämä meidät tuomitsee. Jumalan tahto. Siksi ne valinnat ja päätökset tulee olla hänen tahtonsa mukaisia. Pyrkiä siihen koko sydämestämme ja rukoilla siihen Jeesusta apuun, koska me emme pysty ihmisenä. Liha, oma tahto ja saatana on meille aivan liian vahvoja, koska saatana emme voittaneet me, sinä tai minä, eikä Hentun Liisa, vaan Kristus. Siksi me vaellamme hänen opeissaan ja rukoilemme siihen Jeesusta koko sydämestämme apuun. Ja Jeesus antaa ne teot ja nöyryyden teot ja rohkeuden niihin. Makso, mitä makso. Koska me rakastamme häntä enemmän kuin omaa elämäämme. Joka ei ota ristiään ja seuraa häntä, ei kelpaa hänelle. Silloin me emme rakasta seurakuntaa enemmän kuin häntä, lapsiamme, vaimoa, aviomiestä, palkkaa. Emme mitään. Vaan hänen tahtoaan. Jeesus sanoo tässä kohdassa, kun hän sanoi sen, joka ei ota ristiään ja seuraa minua, ei kelpaa minulle, niin sanoo myös sen, että en minä ole tullut tuomaan maailmaan rauhaa, vaan miekan. Ja se on tämä, Jumalan pyhä ilmoitus, johon meidän tulee pukeutua. Se on Jumalan sana, pyhän hengen koko sota-asu, joka on siis Jumalan sana. Ja kun tähän me olemme pukeutuneet, meillä on pyhän hengen miekka kädessä. Ja tämän hän siis tuli tuomaan tänne. Ja tämä on se risti, joka meidän tulee kantaa. Hänen oppinsa. Ja silloin me riipumme Kristuksessa, kun me riipumme näissä opeissa. Ja niin Jumala paaduttaa, kenet tahtoo, ja armahtaa, kenet tahtoo.
hänen tahtonsa mukaan, joka ilmoitetaan täällä. Siitä me tiedämme ja tunnemme heidän hedelmänsä. Tässä tällä ilmoituksella. Joka katsoo minut ylenne eikä ota vastaan minun sanojani, hänellä on tuomitsijana se sana, jonka minä olen puhunut. Se on tuomitseva hänet viimeisenä päivänä. Eli se miekka. Tämä ilmoitus. Ahaa! Raamatun ilmoitus siis tuomitsee heidät, jotka eivät sitä tottele ja tee parannusta sen mukaisessa vaelluksessa. Eli olen nöyriä tämän edessä. Jeesus on ylpeitä vastaan ja nöyrille antaa armon. Sanasta ei saa siis poistua tahallisesti, ja jos joskus poistummekin, me palaamme siihen. Johanneksen evankeliumi jatkaa. Sillä en minä itsestäni ole puhunut, vaan isä, joka on minut lähettänyt, on itse antanut minulle käskyn, mitä minun pitää sanomaan ja mitä puhumaan. Tästä Johanneksen evankeliumit, jotka mä oon jo lukenut tähän opetukseen, meistä puhut. Pitäkää minun käskyni. Ja se on isän tahto, joka ei tule, isän luokse voi mennä vain Jeesuksen kautta. Hän on tie, totuus ja elämä. Ja vain hänen kauttaan voi päästä isän luo. Ja ne käskyt on siis isältä saatuja käskyjä pojalle, jonka piti tulla tuomaan tämä ilmoitus ja täyttää se laki. Tässä me siis pelastumme. Eli mitä Jeesus sanoi ja mitä Jeesus puhui? Jeesus puhui Jumalan tahdosta. Johanneksen evankeliumi 14.16. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Sitten hypätään muutama jae, mennään 14.15. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Tässä on siis ehto. Jokainen käsky, jonka Jeesus on meille antanut, on myös oppi. Ja jokainen oppi on käsky. Ja ne käskyt ja opit on meidän parhaaksi ilmoitettu. Äsken mä luin, että jos minä en olisi heille puhunut, niin heillä olisi syntiä. Mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat. Meidän pitää vaeltaa hänen käskyjensä mukaan koko sydämestä ja rukoilla siihen Jeesuksesta apua. Ei pidä olla ylpeitä ja sanoa, että kyllä mä saan tätä pitää, koska sä kuolit jo mun syntien tähden. Ei, vaan luopua siitä. Omasta tahdostamme hänen tahdon hyväksi. Ja jos emme, kun me emme pysty, niin me rukoilemme siihen Jeesusta apua ja näin täytämme hänen tahtonsa. Koska koko sydämestä me rukoilemme häntä apua. Ja tällaista ihmistä ei Jeesus tuomitse, koska hän ei häntä vapautta. Muutenhan hän tuomitsisi itsensä. Me voisimme syyttää viimeisellä tuomiolla, mutta mähän rukoilin sua koko sydämestäni, että sinä vapauttaisit. Kuinka sinä voit siis minut tuomita? Ja näinhän ei hyvä Jumala tee, vaan paaduttaa kenet tahtoo, ja se tapahtuu siis hänen tahtonsa mukaan. Ja armahtaa kenet tahtoo, ja sekin tapahtuu hänen tahtonsa mukaan. Jos Jumala toimisi vasten hänen tahtoaan, me emme ikinä tietäisi, kenet hän paaduttaa, koska hän paaduttaa kenet tahtoo. Ja siitä oli kyse siinä toinen Timoteuksen kirje 2. Joka meni näin. Jos me olemme uskottomat, pysyy hän kuitenkin uskollisena, sillä itseänsä hän ei kieltää saata. Tälle ilmoitukselle. Ja minä olen rukoileva isää, ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. En minä jätä teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Ja vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää tunne minua, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni, ja te olette minussa, ja minä teissä. Jolla on minun käskyni, ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Tässä meille ilmoitetaan, kuinka me rakastamme Kristusta enemmän kuin omaa itseämme, omaa elämäämme, seurakuntaa, vaimoa, aviomiestä, ystäviämme. Me pidämme hänen käskynsä. Siksi olemme
rakkaudesta häneen valmiit luopumaan omasta tahdosta ja omasta lihasta hänen tahtonsa hyväksi. Nämä ihmiset me tunnistetaan heidän hedelmistään, niin kuin väärät profeetat ja väärät opettajat. Jolla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa, mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa, ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani, ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, ei pidä minun sanojani, ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Johanneksen evankeliumi 15.9. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Johanneksen kirjeessä Johannes sanoo, joka sanoo rakastavansa häntä ja häntä seuraavansa, niin hän pitää hänen käskynsä ja on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Ja tässä Jeesus sanoo meille, tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli rakkauden kaksoiskäskyllä, synnittömästi ja nuhdellen heitä, jotka meitä vastaan syntiä tekevät. Sen suurempaa rakkautta ei ole, kyse on siis lähimmäisen rakkaudesta. Sen suurempaa rakkautta ei ole kellään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni ja jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Jeesus ilmoittaa meidät ystävikseen, jos me teemme, mitä hän tahtoo meidän tekevän. Ja silloin me emme sano hänelle, en tee, anna jotain muuta. Ja silloin me olemme myös valmiita kuolemaan sen rakkauden tähden, jota me rakastamme enemmän kuin omaa itseämme ja omaa elämää. Me olemme valmiita menemään vaikka ristille, koska seuraamme häntä. Te olette siis minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Tässä on siis se Matteuksen evankeliumi ihan sama kohta, jossa ilmoitetaan, että me tunnemme väärät profeetat ja väärät opettajat heidän hedelmistään. Mutta tässä ilmoitetaan, että myös meidät tunnetaan. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Ei siksi, että Jeesus puhui sen meille, vaan siksi, että me vaellamme siitä. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmään itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa, eli hänen käskyissään. Minä olen viinipuu ja te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Te ette voi mitään tehdä. Kyse on siis teoista. Omista teoistamme me tuomitaan, mutta hänen tekojen kautta me pelastutaan. Ja ilman häntä me emme voi mitään tehdä. Ja hän käskee meidän vaeltamaan hänen käskyissään, jotta me rakastaisimme häntä enemmän kuin itseämme. Eli ne teot, jotka Jeesus antaa meille tehtäväksi, on meille pelastukseksi. Ja myös muille, koska me emme sano ei ja ole kapinallisia. Se on meidän oma valinta, jos me sanomme ei. Ja se on silloin meidän oma teko. Mutta täällä, kun hän ilmoittaa hänen valintansa, hänen päätöksensä meidän parhaakseen, niin me myös vaellamme niissä, jotta me pelastuisimme hänen tahtonsa mukaan. Jotta me pelastuisimme hänen tahtonsa mukaan. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois, niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Riippukaa siis tässä. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja saatte sen. Älkää siis kävelkö laveaa tietä, minä en siunaa, sanoi Jeesus, laveaa tietä, vaan kävelkää kaitaa tietä, ja tässä näissä opeissa, ja sen minä siunaan. Ja silloin te saatte kaiken, mitä te minulta rukoilette. Koska rukoilette hänen tahtonsa mukaisia rukouksia. Rukouksia, joihin tämä antaa tuen. Siinä minun isäni kirkastetaan,
että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua kirkastanut, niin minäkin olen rakastanut. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jeesus sanoo tässä, että katsokaa minuun. Pitäkää katseenne minussa. Muistakaa, kuinka minä teitä rakastin. Synnittömästi. Pysykää minun rakkaudessani. Rakastakaa siis lähimmäisenne synnittömästi. Ja jos joskus syntiä teettekin, niin tehkää parannus ja myöntäkää se lähimmäisillenne ja itselleni. Minulle siis, eli Jeesukselle. Ja olette täyttäneet rakkauden kaksoiskäskyn. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Jeesus antaa omalla vaelluksellaan esimerkin, kuinka meidänkin tulisi vaeltaa, vaikka me tiedämme ja hän tietää, että me siihen pysty. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Ja sitten Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kautta. Tie on Raamatun ilmoitus, totuus on Raamatun ilmoitus ja elämän sana on Raamatun ilmoitus. Johanneksen evankeliumi 17:17. Eli tie on tämä, totuus on tämä ja elämän sana on tämä. Ja Jeesus on tie, totuus ja elämä. Johanneksen evankeliumi 17:17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Johanneksen kirje, 1. Johanneksen kirje 1. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin koskettelimme, siitä me puhumme. Elämän sanasta. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi, ja me olemme nähneet sen, ja todistamme siitä, ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli isän tykönä, ja ilmestyi meille. Kun sana tuli lihaksi, tuli elämän sana lihaksi, ja tässä puhutaan samasta asiasta. Täällä hän ilmoittaa tahtonsa, ja sana ruumiillistui, tuli lihaksi Kristuksessa, koska sana täydellistyi hänessä, ja hän eli isänsä tahdon mukaan täydellisesti ja antoi meille esimerkin näin siitä vaelluksesta, mihin meidänkin tulee pyrkiä. Siksi sana, joka tuli lihaksi, on ihan sama asia kuin Kristus. Sana ruumiillistui täydellisesti täällä. Jeesus ei koskaan vaeltanut sanaa vastaan, vaan sana pysyi hänessä täydellisesti. Siksi meidänkin tulee valtaan tässä, sanassa, sanan mukaan. Ja elämä ilmestyi, ja me olemme nähneet sen, ja todistamme siitä, ja julistamme teille sen ihan kaikki sen elämän, joka oli isän tykönä, ja ilmestyi meille. Alussa oli sana, joka tuli lihaksi. Minkä me olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme, ja meillä olisi yhteys isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja tämän me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Tuolla Jeesus sanoi evankeliumissa äsken, että pitäkää minun käskyni, niin minun iloni teissä tulee täydelliseksi. Ja tämä on se sanoma, jonka me olemme häneltä kuulleet ja jonka teille julistamme, että Jumala on valkeus ja ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin valehtelemme, emmekä tee totuutta. Eli jos me sanomme, että me uskomme Kristukseen, mutta emme vaella totuudessa, sinun sanasi on totuus, niin me vaellamme pimeydessä ja valehtelemme. Mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikista synneistä. Ja pyhäin yhteys, johon tässä nyt viitataan, on sitä, että pyhät ovat yksimielisiä kaikista asioista, ja he eivät voi olla yksimielisiä kaikista asioista, jos he eivät turvaa tähän ilmoitukseen, jolle Jumalakin on uskollinen. Ja ollessaan yksimielisiä tämän ilmoituksen kanssa, Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikista synneistä, koska me emme tahdo vaeltaa hänen tahtonsa vastaisesti. Ja ollessamme yksimielisiä tämän ilmoituksen kanssa meillä on pyhäin yhteys, ja silloin me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Ja Jumala on ilmoittava meille,
kuinka hänen mielipiteensä ja mitkä on, mihinkä, kaikkiin asioihin, täällä. Kaikki riidat ratkotaan siis pyhien kesken tässä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Täällä ilmoitetaan synti synnyksi, ja jos me sanomme, että me saamme syntiä tehdä, tästä mä saan pitää kiinni, ei mun ole tässä pakko luopua. Niin totuus ei ole meissä, koska tämä ilmoittaa, että kyllä, tämä ilmoittaa synni ja tämä ilmoittaa, että sun tulisi luopua. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas. Kenelle? Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jumala on siis uskollinen tälle, joka ilmoittaa synnin synniksi. Aina kun me lankeamme, meidän tulee myöntää se Jeesuksen edessä ja sanoa, että mä taas lankesin sun tahtosi vastaisiin tekoihin, auta mua luopumaan tästä. Ja jos synti on kohdistunut meidän lähimmäiseen, niin se vaatii nöyryyttä tätä ilmoitusta vastaan ja kuolemisen omalle lihalle ja omalle tahdolle, hänen tahtonsa hyväksi ja nöyryyttä myös lähimmäistämme kohtaan. Ja silloin me myönnämme, anteeksi, minä rikoin Jumalan tahtoa ja kohtelin sinua synnillä ja pyydän anteeksi. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelejaksi ja hänen sanansa ei ole meissä. Jos me siis väitämme, että ei tämä synti ole sinun silmissäsi, Jeesus, syntiä, koska sinä kuolit jo minun syntieni puolesta, niin me valehtelemme, koska täällä hän sanoo, että siitä pitäisi luopua. Silloin me kuolemme omalle lihallemme ja omalle tahdollemme, hänen tahtonsa hyväksi, kun myönnämme, että näinhän se on, totuus ilmoittaa. Sanassa siis sinä ilmoitat näin, että tästä mun pitäisi luopua. Ja silloin hänen sanansa on meissä. Jos me sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi, ja hänen sanansa ei ole meissä. Mutta jos me myönnämme, että me taas me teemme sun tahtoas vastaan, niin myönnämme, että hän on aina täällä oikeassa ja hänen sanansa pysyy meissä. Ja tahdomme siitä synnistä koko sydämestämme eroon ja rukoilemme siihen Jeesusta apua. Johanneksen evankeliumi 1.1. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Mistä on kyse? Meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun ja se on Jumalan sana. Ja tuossa me äsken tultiin siihen tulokseen, että sana tuli lihaksi ja se täytettiin Kristuksessa. Jeesus vaelsi täällä synnittömänä ja sana oli 100-prosenttinen hänessä. Ja antoi omalla vaelluksellaan meille esimerkin, kuinka meidänkin tulee vaeltaa. Sana on, Jumalan sana on siis synonyymi Kristukselle, joka täytti koko sanan ja lain. Ja antoi omalla esimerkillään meille esimerkin, näin meidänkin tulee vaeltaa. Sanassa. Sanan mukaan. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan tykönä. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan, ja ilman häntä ei ole syntynyt mikään, mikä syntynyt on. Eli kun Jumala paaduttaa kenet tahtoo ja armahtaa kenet tahtoo, hän tekee sen sanansa mukaan, ja siksi tästä ei saa poistua. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisen valkeus. Kun Johanneksen ilmestyksessä 22 sanotaan, että saastaiset saastuu ja pyhät pyhittyy. Se tapahtuu juuri niin. Kun me poistumme täältä, me aloitamme saastumisen ja meidän sydämemme alkaa paatumaan, jos emme palaa tänne. Mutta kun me pysymme tässä ja palaamme aina tänne, kun olemme tästä poistuneet, niin pyhät pyhittyy ja saastaiset vaan saastuu. Ja siksi sanallaan hän meidät paaduttaa. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttaan ja ilman häntä ei ole syntynyt mikään, mikä syntynyt on. Jeesus siis ottaa sanallaan rakkautensa pois meiltä ja osoittaa meidän elämän rakkaudettomuudessa hänen sanallaan. Siksi meidän tulee vaeltaa tämän rakkauden ilmoituksen mukaan. Hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valkeus. Ja valkeus loistaa pimeydessä ja pimeys ei sitä käsittänyt. Oli mies Jumalan lähettämä ja hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistamaan todistaaksensa valkeudesta, että kaikki uskoisivat hänen kauttaan. Ei hän ollut se valkeus, mutta hän tuli valkeudesta todistamaan. Totinen valkeus, joka valistaa jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Maailmassa hän oli, ja maailma on hänen kauttaan saanut syntynsä, eli sana. Ja maailma ei häntä tuntenut. Tuolla sanottiin, että sana oli Jumala, ja kaikki on saanut sanan kautta syntynsä. Ja tässä sitten sanotaan. Maailmassa hän oli, ja maailma on hänen kauttaan saanut syntynsä. Sama asia,
sama asia. Kristus, Jumalan sana. Ja maailma ei häntä tuntenut. Hän tuli omiensa tykö ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Kyse on Jumalan sanasta, eli Kristuksesta. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Mikä on hänen nimensä? Hänen nimensä on Jumalan sana. Jotka uskovat hänen nimensä. Jotka ottivat hänen sanansa vastaan. Hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Ja alussa se nimi oli sana. Ja Johanneksen ilmestyksessä mä todistan teille, hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Jumalan sana. Tähän meidän tulee pukeutua, jotta me voimme pukeutua Kristukseen. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Jotka eivät ole syntyneet verestä eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Jumalan tahdosta. Jumalan sanasta. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä, jonka hän, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja tässä sanotaan, että Jeesus on myös se sana, jossa me pyhitymme. Jumalan sana, elämän sana. Ja sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkautansa, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Täällä hän ilmoittaa tahtonsa. Tässä hän pyhittyi, ja niin meidänkin on pyhityttävä. Meidän uskomme tulee perustua siis Jumalan sanaan, ja tämä sana on Raamattu, mutta Jumalan sana on myös yksi Jeesuksen monista nimistä. Ja tässä mä sen nyt sitten Johanneksen ilmestyksellä vielä uudella tavalla todistan. Johanneksen ilmestys 19.11. Ja minä näin taivaan nauenneena ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä, eli tämän mukaan, hän tuomitsee ja sotii tämän mukaan. Tuolla alussa me luettiin, että sana on heidät tuomitseva. Jotka eivät ole kuuliaisia tälle. Niin tämä heidät tuomitsee. Totinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Eli tämän mukaan. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja Jumala... Koko sotaasu, pyhä hengen koko sotaasu, on Jumalan sana. Se miekka, jonka Kristus toi, on Jumalan sana. Sana tuli lihaksi, oli alussa Jumalan luona ja sana oli Jumala. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellava vaatteeseen. Ja hänen suustaansa lähtee terävä miekka, tämä kaksiteräinen miekka siis, joka on Jumalan sana. Että hän sillä löisi kansoja, ja hän on kaitseva, niin kuin tuossa alussa sanottiin, tämä on heidät tuomitseva. Ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtiaan Jumalan vihan viinikuurnaan, eikö kiivauden viinikuurnaan. Ja hänellä on vaipassa kupealla kirjoitettuna nimi, kuningasten kuningas ja herrain herra. Ja nyt me voimme taas maistella, mitä se sana palvelija tarkoittaa. Jos me palvelemme kuningasten kuningasta ja herrain herraa, niin mitä on palvelija silloin? Ei kai se ole herransa suurempi. Ei kai kuningasten kuningas ja herrain herra taivu palvelijansa tahtoon. Vaan palvelija taipuu hänen tahtonsa. Kuollen omalle lihalle, omalle tahdolleen. Hänen tahtonsa hyväksi. Rakastan häntä enemmän kuin omaa elämäänsä. Me siis pelastumme uskosta Kristukseen, ja silloin me uskomme hänen sanaansa, ja hän ilmoittaa sanansa, joka on sama kuin hänen tahtonsa, meille Raamatussa. Me siis pelastumme hänen tahdostaan, ja siksi meidän tulee vaeltaa siinä ja tehdä tässä vaelluksessamme koko sydämistä parannusta. Kun vaellamme hänessä, me vaellamme Raamatun ilmoituksessa, ja silloin olemme pukeutuneet paitsi häneen, myös Jumalan koko sotaasuun, joka on Jumalan sana, Raamattu. Roomalaiskirje 13.13.
Valtakaamme säädyllisesti, niin kuin päivällä, ei mässäyksissä, juomingeissa ja ei haureudessa, ei hirstaudessa, eikä riidassa ja kateudessa. Vaan pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus, älkää niin pitäkö lihastanne huolta, että himot heräävät. Varoitusta synnistä ja kutsua pyhitykseen. Ja Efesolaiskirje 6 sanotaan näin. Lopuksi, tässä sanottiin, pukekaa päällenne Jeesus Kristus. Ja nythän me ollaan tultu siihen tulokseen, että Jumalan sana oli alussa ja hän oli Jumala ja tuli tänne lihaksi. Ja tultiin siihen tulokseen, että se onkin Kristus. No sama, sana on synonyymi toisin. Ja sitten sanotaan, kun tässä sanottiin, että pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus, niin tässä sanotaan, että pukekaa päällenne Jumalan sana. Ja se sanotaan, ennen kuin mä luen tämän, niin mä sanon sen tuolta. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Efesolaiskirje 60. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllelle Jumalan koko sotaasu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Tällä ilmoituksella Jeesus ilmoitti, kun saatana tuli hänen luokseen ja sanoi, että hyppää jyrkänteeltä alas, enkelit ottavat sinut kiinni. Niin Jeesus vastasi kirjoituksilla saatana. Elikkä ei tehnyt yhä ainoata syntinä. Aina vaelsi niissä. Ja silloin auktoriteetti asuu täällä. Saatana henkivaltoja vastaan. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Jumalan koko sota-asu, siihen Kristus oli pukeutunut, ja hän vaelsi sanassa sanan mukaan, ja antoi meille esimerkin näin. Pyrkikää tekin tähän ja rukoilkaa siihen minulta apua. Seisokaa siis kupeet, pyytä heidät totuudessa ja sinun sanasi on totuus. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Ja kenkinä alttius rauhan evankeliumille. Koko ajan tätä. Ja kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Eli kun kaikessa ottakaa vastaan uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Meidän uskomme tulee perustua tähän Jumalan sanaan. Ja silloin me rukoilemme tälle vaellukselle apua kaidalla tiellä. Ja Jeesus auttaa. Kaikessa ottakaa vastaan uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja usko ilman tekoja on kuollut. Olkaa siis nöyriä ja tehkää se tehtävä, jonka Jeesus teille tehtäväksi antaa. Älkää sanoko, että en tee, anna jotain muuta. Filippiläiskirje 3.11. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemukseen kuolleista, niin ehkä. Jos minä ehkä pääsen. Tässä Paavali kyseenalaistaa oman pelastuksensa, sillä hän oli nöyrä. Ja ei sanonut, että mä olen jo menossa. Mä olen jo perillä. Voi, tämä on niin ihanaa. Mä olen jo perillä. Mikään ei voi mua erottaa. Mutta Paavali myönsi, että hän pystyi. Hän ei voittanut saatanaa ristillä, vaan siellä voitti Kristus. Ja siksi hän sekä vaelsi, että saarnasi tässä tämän mukaisia opetuksia. Ja nuhteli seurakuntia heidän synneistään. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista, ei niin, että olisin sen saavuttanut tai että olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Kun Kristus voitti Paavalin, Paavali luopui vanhasta elämästä ja alkoi pitämään sitä roskana. Ja alkoi valtamaan tämän moraalin mukaan, pitäen sitä nyt tänään, siitä lähtien rakkaimpana, tärkeimpänä. Kuin hänen oma tahtonsa ja lihan tahto. Veljet, minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen, unohtaen sen, mikä on takana, ja kurottautuen sitä kohden, mikä on edessäpäin.
unohtaen vanhan ja synnin ja kilvoitellen kohti pelastusta. Minä riennän kohti päämäärää voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumuksella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa, joka oli siis sana. Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä tämä mieli. Mistä Paavali puhuu? Tämä mieli. No se on tietysti pyhän hengen moraali, eli Raamatun moraali ja sen käsky. Ja jos teillä jossakin kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin teille ilmoittava. Kuinka asia on? No missähän sen ilmoittaa? Jumala, pyhä henki eikä Jeesus koskaan puhu tätä ilmoitusta vastaan, vaan tämä ilmoitus tukee aina heidän puhettaan. Ja silloin Jumala ilmoittaa tällä ilmoituksella, mikä on, miten asiat on hänen mielestään. Eli ja jos teillä jossakin kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin meille teille ilmoittava, kuinka asia on. Eli kun me olemme nöyriä tämän ilmoituksen edessä, me myönnämme, että tämä on aina oikeassa. Ja kun pyhien keskuuteen tulee riitoja, vain nöyrät saavat vastauksen, sillä he ovat nöyriä tämän edessä. Muut vaeltavat omissa opeissa. Silloin Jumala ratkoo riidat tällä ilmoituksella, koska pyhät ovat yksimielisiä hänen kanssaan, eli Jumalan sanan kanssa. Missä hän sen siis ilmoittaa, jos ei Raamatussa? Hänen tahdossaan, hänen sanassaan. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Missä? Mikä on tie? Jeesus on tie, totuus ja elämä. Jeesus on myös Jumalan sana ja hänen tulee, meidän tulee pukeutua. Pukeutuaksemme häneen meidän täytyy pukeutua sanaan. Niin se tie on silloin Raamattu. Jeesus on tie. Tämä, kunhan vain, mihin saakka olemmekin ehtineet, vaellamme samaa tietä. Eli tässä. Jeesus on tie, totuus oli tämä, ja elämä, ja tämä on elämän sana, joka on synonyymi hänelle. Me tultiin jo siihen tulokseen, että sana oli alussa ja tuli lihaksi. Johanneksen evankeliumi 14.6. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kautta. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Johanneksen evankeliumi 15.1. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Ei siis siksi, että Jeesus sen meille puhui, vaan siksi, että me myös pysyisimme siinä, eli vaeltaisimme hänen opeissaan, hänen sanassaan, hänessä. Pysykää siis minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään pysy minussa. Saa jäädä. Kiitos Jeesus. Amen.